No niin! Oikein hyvää iltaa, rakkaat katsojat, ja tervetuloa virallisen kilpailulähetyksen pariin myöskin. Vedetään tähän näin ihan tommonen komea virallinen esittely, vaikka olettekin ollut parissamme tässä nyt jo kohta 2,5 tuntia, mutta kuitenkin. Kisalähetyksen pariin, ja kyseessä on siis FanBoost 200 Las Vegas Motor Speedwayltä. Ja luvassa on huikee spektaakkeli. 200 mailia, 134 kierrosta, huikeet mättöä, huikeet kilpa-autoilua, 25 kuskia paikalla. Ja tää tietää erittäin mielenkiintoisia asioita. 24 kuskia itse asiassa tällä hetkellä paikalla, mutta eikä se 25 vielä toivottavasti jostain sinne saada. Tällä hetkellä harjoituksissa tilanne on se, että teillä on ratainfo siinä päällä, itse asiassa mennään siihen ensin, eli Las Vegas Motor Speedway, 1,5-mailinen rata, eli kuukikatter, siksi näitä kutsutaan, 1,5-mailinen rata, perinteinen NASCAR D-ovaali, voidaan näin sanoa, pääsuoran kohdalta pikkasen saa leikata, tai tuosta maalivivan kohdalta saa pikkasen leikata, mutkat ei ole kovin pahasti kallistettuja. Ja tosiaan sijainti on heti Las Vegasin kasinokaupungin ulkopuolella, ja Eero, mennään tuolta Las Vegasin formula-ajamaisemista, niin vähän Las Vegasin NASCAR-maistemiin, FanBoost 200, ja harkkatulokset on tossa, ja mitä henkilökohtaisia veikkauksia kisan suhteen? Mä alan toistaa itseäni näissä, kun mä aina sanon, että se on haakka tai elomaa, tai sitten joku villikortti. Eikö se ole vähän silleen, että tossa on ne vaihtoehdot? Tossa on ne vaihtoehdot, mutta Leppänen teki meille hienon rataesittelyvideon, joten veikataan, ei saakeli, mulla on sanottu, että mä en saa veikata voittajaa. Ei se mitään, veikataan Leppästä tällä kertaa voittajaksi. Kai sä tiedät, kyllä että mä tiedän, sä mitä kuulla tästä seuraa. Vielä pitkään. Mulle tullaan huutamaan vielä tänään, mutta ei se mitään. No, ei se mitään. Elikkä veikkaa, että Leppänen on siellä ensimmäisessä mutkassa seinässä, mutta ei nyt sentään veikata noin, mutta kuitenkin Leppäselle myöskin terveisiä, myöskin Leppäsen porukoille terveisiä, jos olette katsomassa, kuulet aktiivisesti, katsotaan, että mikä siinä, sinne myöskin terveisiä. Ja nyt kun mainitsit sen, mulle itse asiassa sanottiin, että tätä ei saisi alustaa millään tavalla, eikä ainakaan nimetä mainita, niin sanotaanko näin, että meille on Inertia Sim Racing tuottanut hienon rataesittelyvideon juurikin Las Vegasia varten. Päästä vähän näkemään kuljettajan näkökulmasta ja päästä vähän kuulemaan kokeneen pinkin ovaaliketun mietteitä siitä, miltä tämä Las Vegas oikeastaan näyttää noin niin kuljettajan näkökulmasta. Joten annetaan pyöriin. Tervetuloa meikän Inertia Sim Racingin Chevy S:ssä kyytiin tänne Las Vegas Motor Speedwaylle. Me jätään just avaimia harjoituksia Trelle Cup Seriesin 5. osakilpailua varten. Nyt kun saatiin teet kyytiin, niin katsotaanpa millainen tää rata ja millaisia asioihin kannattaa kisa-aikaan kiinnittää huomioon. Tää Las Vegas Motor Speedway on 1,5-mailinen rata. Tää kuitenkin eroaa aika paljon noista kauden muista kuukikattereista progressiivisia ja hieman arvaamattoman kallistuksen takia. Tämän radan leveys mahdollistaa useamman ajolinjan. Pääasiassa kuitenkin ajetaan mutkaan sisään ihan ylhäältä ja leikataan mahdollisimman pyöreät linjaa tämän valkoisen sisäapeksin kautta niin lähelle tätä ulkomuurikuvaa uskaltaa. Tämä auto tuntuu aika tiukalta, joten malttia pitää kyllä löytyä läpi koko kisa. Mä tuun nyt täältä korkealta ylälinjaa, jolla saa ammuttua tosi hyvät nopeudet tuohon takasuoralle. Mä oon menossa tältä kierrokselta varikolle, joten mä oon ilmoittanut mulle jo, että mä pittaan tältä kierrokselta. Mä käännän sisään tänne pitentryyn, mä oon siirtänyt mun jarrubalanssi valmiiksi eteen, ettei perä karkaa tässä.
Pikkasen se meinaa irrota siinä, kova jarrutus vaihto kakkoselle ja pitlimittiin juuri tuohon koneen kohdalle. Tässä kisossa on 134 kierrosta. Tankillinen bensaa riittää noin 55 kierrokseen, mutta renkaista loppuu pito jo kyllä huomattavasti aikaisemmin. Mikäli ei nähdä yhtään keltaista lippua, niin oletetusti nopein taktiikka olisi pitata 3 kertaa kisan aikana. Optimistiintin mittaa joku noin 34 kierrosta. Cautionaten aikana tiimit joutuu laskemaan jäljelle jäävien stinttien pituuden niin, että ne olisi mahdollisimman lähelle tuota 34 kierrosta. Noniin, renkaat on vaihdettu, tankki on tänne bensaa. Voitais katsoa, että miltä näyttää yksi aikaajokierros. Tämä aikaajokierros on pikkasen erilainen kuin toi normaali kisakierros. Me pystytään ottaa kaikki irti noista renkaista, kun meidän ei tarvi säästää niitä pidempään runia varten. Nyt kun ollaan ajettu tää ensimmäinen puoli kierrosta, niin päästään tähän vikaan mutkaan, mistä me halutaan kerää mahdollisimman paljon vauhtia tuohon lähtösuoralle ja ton kierroksen alkuun. Kerätään vauhtia ihan täältä seinän vierestä, oikeastaan triovaalitusta maaliviivan ylitte, säästetään siinä muutama sadasosa. Ensimmäiseen mutkaan pienellä jarrulla ulkoa, ei mennä ihan tonne alas, missä on tosi töyssystä, niin pystytään pitää paljon enemmän vauhtia yllä. Aivan tähän seinän viereen, hyvä ettei osu. Kaasu pohjassa, T3 entry aika nopeasti tonne valkoiseen viivaan kiinni kevyellä jarrulla. Tässä jo kaasupohjaa, auto alkaa kääntyä hieman itsestään tuossa noin tuon kallistuksen vaikutuksesta. Sitten oikeastaan tämän triovallin läpi tuohon maaliviivalle ja toivotaan, että aika oli hyvä. Kisas voidaankin sitten nähdä vähän enemmän variaatioita tämän ajolinjan kanssa. Kuskin pitää tuntea, että tämä rata ja kaikki sen linjat tosi hyvin. Tämän radan kallistukset voi yllättää noin kokeneetkin jätkät, kun ajetaan kilpaa pienillä marginaaleilla. Mitä pidempään näillä renkailla ajetaan, sitä hiljempaa noihin putkiin pitää mennä sisään. Kuskit, jotka ajaa mutkaa sisään liian aggressiivisesti, tuhoaa helposti noin eturenkaansa. Eron huomaa varmasti viimeistään 15 kierroksen jälkeen, kun kokemattomilla kuskeilla alkaa pito kadota. Ja mutkan entrylinja määrittää aika pitkälle sen, miten tuo kaaren menee. Esim. Zubait-tilanteissa ton alalinjan pitää olla tosi varovainen, kun sillä on käytössä vaan toi töyssinen alareuna. Ylälinjahan pystyy käyttämään tuota kallistusta tosi paljon paremmin hyväkseen ja ampuu mutkasta tulos paljon kovemmilla vauheilla. Eli loppujen lopuksi kisan voittaa se, joka osaa ajaa hyvin pyöreitä linjoja ja säästää tuota rengasta noilla pitkillä runeilla. No niin, siinä nähtiin siis vähän sieltä kokeneen ovaaliketun käsittelystä, miten tämä Las Vegasin rata oikein taipuu. Simo Leppänin Inertia Sim Racing meille tuottanut aivan käsittämättömän huikeen esittelyvideo. Nyt olisi pakko yhtyä tuohon, mitä chattikin sanonut, että täytyy sanoa, että oli ihan törkeen jepa. En sano sitä käytöstä toista sanaa, se kuultiin tänään jo kerran, ei käytöstä toisten, mutta... Mutta oli aika jees, nyt päästäänkin tähän aikaajon pariin ja voitais nyt ihan sen kunniaksi, kun nähtiin esittelyvideota, niin katsoa toi aikaajo. Itse asiassa seurataan semmoista kaveria kuin numero 9, Mika Ihalainen. Katsotaan, miten Kindermuna vetää aikaajoissa. Ja Ihalainen oli siis harjoitusajossa 4. Me muistetaan Ihalaisen huikea aikaajo Phoenixistä. 2 viikon takaa Phoenixistä. Silloin kisa päättyi vähän turhaan aikaisin Ihalaisen osalta, tai ainakin menestymismahdollisuudet, mutta Ihalainen on ollut todella ahkerasti harjoittelemassa näinä viime viikkoina. Hän on ihan selkeästi nousemassa aivan toiselle tasolle, kuin mitä hän on aikaisemmin ollut. Hän oli aikaisemmin jo lupaava kuljettaja. Nyt lähtee Ihalainen sieltä ensimmäiselle kierrokselle. Katsotaan, miten Ihalainen pärjää. Ykkösmutka, ja tää on tosi tarkka. Pitää ottaa alhaalta, mutta ei liian alhaalta. Ja sit aikaisin kaasu, mutta ei liian aikaisin. Hyvä linja sieltä Ihalaiselta. Just valuu siihen oikealle tarpeeksi. Olisi ehkä ollut vähän enemmän tilaa. Ylhäältä, sisään ja sitten alas. Haet sen pidon aivan siitä valkoisen rajalta. Just noin. Hakee sieltä maksimaalisen pidon ja sitten vaan kaasu auki, urku auki. Tässä saa oikasta, tässä saa leikata, ei saa leikkaa liikaa, mutta saa leikata ja sieltä pistää taulu 28, 8, 6, 7. Se on Ihalaiselle ihan hyvä aika tähän kohtaan, mutta
se ei ole tarpeeksi vaikka siihen, että Ihalainen pärjäisi kuitenkaan ihan noille kärkijätkille. Ja kun toinen kierros pikkasen hipoo noita seinää, niin näyttää siitä, että Ihalainen ei kuitenkaan niin kuin aivan noita kärkipaikkoja päästäisi aikaan, jos hätöttelee. Siellä on tällä hetkellä Tommi Hahka, tuttu nimi, 28661. Hän on Paul paikalla. Toisella siellä on Aleksi Elomaa, 28672. Kolmantena sitten Marko Penttinen, 28722. Ja toi järjestys on tällä hetkellä melkein identtinen sen kanssa, mitä viime kausi myöskin päättyi. Ja sieltä tulee myöskin sitten Ihalainen toisen kerran viiva yli, ei onnistu parantamaan, ja aika jo varmasti hänellä oli kuitenkin pienoinen pettymys. Oliko meillä sisäpiirin tietoa, eikös täälläkin ensimmäinen kierros ole se nopeampi kuitenkin? Kyllä on, ehdottomasti ensimmäinen kierros on nopeampi. Ja täytyy kuitenkin muistaa se, että me Jani Kujansuu, hänestä ollaan puhuttu paljon, statuksen ovaalidebyytistä, siitä ollaan puhuttu tosi paljon, mutta hän ei ole ainoa ovaalidebyytantti tänään. Ei missään nimessä sovi unohtaa Antti Salmea. Koska paitsi että tämä on Antti Salmen ensimmäinen ovalikisa, hän lähtee juuri nyt tuolta varikolta ulos, lähtee tuolle ensimmäiselle kierrokselleen harjoituksessa 29.272, niin tämä on myöskin hänen ensimmäinen trellet-kisa. Heillä on ensimmäinen trellet-kisa historiassa ja on mielenkiintoista nähdä, mitä Antti pärjää. Joo, kyllä. Eli Kujansuu on tällä hetkellä siellä 20, on viimeisenä tällä hetkellä aika-ajon saaneista kuljettajista. Ja toi aika-ajo hänellä oli siinä nissikisessäkin pieni ongelma, mutta kisassa sitten toivottavasti sujuu paremmin. Rojalla tällä hetkellä siellä 18, Joonas Nukarinen siellä 19. Toi ei ole varmaan suoritus, mitä myöskään Nukarinen olisi halunnut, mutta katsotaan, miten Salmi pärjää. Hänen ensimmäinen trelle aika-ajo kierros ja katsotaan, miten se sujuu. Tämä on mielenkiintoista, tämä ottaa hieman alempaa tuon entryn tuohon T1 kuin moni muu kuljettaja. Ja tässä näkee just se, että kokemuksen kanssa uskaltaa mennä sitä lähemmäs noita seiniä, mutta toiseksi näyttää siltä, että Salmi yrittää ajaa vaan aikaa jo kierroksen. Koittaa saada sen varman kierroksen taulu, ja se on kyllä ihan hyvä taktiikka tähän ensimmäiseen aikaa jo sessioon. Sieltä tullaan kolmos, nelos mutka, ja sen jälkeen on Salmen ensimmäinen aikaa jo kierros ikinä purkissa. Katsotaan, miten kaveri pärjää. Sieltä tullaan viiva, eli mennään vähän tuohon aprilin kanssa noin 29.300. 29.29 oli tarkka aika ja menee siihen Kujansuun taakse tällä hetkellä sijalle 21. Kujansuu paransi tuolla toisella kierroksella. 29.195 oli hänen aikansa. Tuomas Oinonen on myöskin semmoinen kaveri, joka itse asiassa ei mitään hänestä sittenkään. Hän ei taida kuljettajalla paikalla. On ratavirkailija tehtävissä tänään paikalla, mutta kuitenkin. Joo, otetaan tuloksia. Sekoitin hänet, koska hän oli aluksi merkattuna listoihin. Koska kaikki on tämän nopean kierroksensa ajaneet. Siellä Antti Salmi taitaa olla vielä toisella. Ei, kyllä hänkin ole lopettanut jo ajamisen. Joo, Salmi juurikin otti tuon toisen kierroksen maali. Otan tuloksiin ruutu, eli Paalu paikalta lähtee. Unohdin tuosta mainita livenä. Seurasi Salmea niin tarkasti. Rauno Kokko lähtee vasta nyt aikaa jo kierroksille, eli hän jätti tämän ihan viime tinkaan. Joo, katsotaan tuo Kokon kierros samalla, mutta käydään samalla tuloksiin läpi. Päivitetään sitten, jos Kokko sieltä onnistuu ajan tauluun saamaan. Tulee kyllä niin kiire Kokolla, että ei taida ehtiä. Aika on kuitenkin vain 5 minuuttia. Paalu paikalta lähtee ja nyt tulee season 13 X-trellet mieleen. Sebastian Linkku, Linkvist, 28.641, Reiven Simileisingin perustaja ottaa sieltä Paalu paikan ja näyttää siitä, että hei, vaikka kaverilla on kokemusta paljon, vaikka alkaa hieman ehkä ikä painaa nuorempien mielestä, niin ei sovi Linkvistin unohtaa. Paalu paikka tänään eturiviltä hänen vierestään lähtee numero 91 Tommi Hahka, joka on voittanut kauden kaikki aikaisemmat 4 osakilpailua. Aleksi Elomaa sieltä 3, hänen viereltä rallimies Kim Eriksson sieltä 4, huikea aika myöskin hänelle. Marko Penttinen sieltä 5, Henri Salmeen sieltä 6. Jere Seppälä sieltä 7, Kotovaara sieltä 8. Ja kärkkymmenikö täydentää Tuomas Hautaniemi sekä Antti Pihlaja rivissä 5. Sieltä 11, Miika Ihalainen, hienoinen pettymys ehdottomasti hänelle. Sieltä 12, Petri Tiainen. Sieltä 13 ja parantaa suorituksen jatkuvasti Jere Laatunen. Lähtee jälleen kerran sitä aivan kärkkymmenikö tuntumasta hänen viereltään toinen kaveri, joka parantaa suorituksiaan, Samu Joutsi. Sitten siellä 15, ja nyt voidaan puhua tämän kaverin kohdalla vasta siellä 15, Hannu Etupaltta. Hänen aika jo aivan täysin penkeällä. Nyt on mielenkiintoista tähän, mitä Hannu tuosta onnistuu sitten kisassa parantamaan. Aikaa on kuitenkin, sitä on 200 mailia. Hänen viereltään lähtee sitten Jere Vikki. Simo Leppänen, toinen pettymys tänään sieltä 17 vasta. Oli tehnyt hieno rataesittelyvideo, harjoitellut paljon, harjoituksessa 5. Nyt lähtee vasta sieltä 17 tähän kilpailuun. Hänen viereltään Johannes Rojola sieltä 18. Ja sitten tuo kärki 20 täydentää Joonas Nukarinen sieltä 19. Ehkä päivän odotettu debutantti, mitään kuitenkaan Antilta pois ottamatta, Jani Kujansuu, status D siellä 20, Antti Salmi sieltä 21, ja sitten nämä kaverit, jotka ei aikaa tauluun saanut, eli Juha Pietiläinen sieltä 22, viimeinen rivi sitten, Rauno Kokko sekä Tero Turtainen, 24 autoa tänään kuvissa mukana. Joo, sivuhuomautuksena,
statukselta unohtui tiimi, koska jotain aina lähetyksestä jää, enkä sitä nyt enää tässä vaiheessa olla lisäämään, mutta Kurjala Racing-tiimi, johon siis kuuluu tämä Asko Mäntyranta, joka ei päässyt tällä kertaa kisaan, ja sitten Jani Kujansuu, eli Mr. Status D. Kyllä, ja tosiaan Asko toimii tänään sitten statuksen, eli Jani Kujansuun spotterina myöskin siellä ilmeisemmin voipi olla jossain kohtaa, että toimii miehen spotterina. On siellä tälläkin hetkellä paikalla huutelemassa kovasti ohjeita, ja Janille varmaan ohjeita, että nyt keskittymistä. Ja tosiaan taitaa olla niin, että Janilla taitaa myöskin siellä olla lähetys päällä twitch.tv/status1.2, eli kannattaa multitwitchiin laittaa sitten tämä striimi ja statuksen oma lähetys myöskin päälle. Päästä näkee tätä lähetystä vähän kuljettajien kuvakulmasta. Kisaa myöskin kuljettajan kuvakulmasta liikkeelle. Mutta näin lähtee Pacecar liikkeelle ja kohta lähtee myöskin kilpailu liikkeelle. 34 kierrosta 200 mailia. Ja itse odotan kyllä todella mielenkiintoista kilpailua, eritoten kun katsoo, kuka siellä on paalupaikalla. Elikkä siellä on Ravenin jätkät sijoilla 1 ja sijalla 3. Siellä on sijalla 2 sitten Breaking Loose Racingin Tommi Hahka, joka on voittanut kauden kaikki aikaisemmat osakilpailut. Kim Eriksson lähtee sieltä 4. Siellä on ensimmäinen Inertia hieman yllättäen vasta siellä 5. Elikkä hän on Marko Penttinen, sininen ovalikettu ja the original and the best ovalikettu myöskin. Voidaan sanoa, koska Marko Penttinen oli ensimmäinen, josta taidettiin ovalikisoissa käyttää termiä ovalikettu, jos en ihan väärin muista. Hän lähtee siis sieltä 5. Tuomas Hautaniemi tosiaankin lähtee tuosta Jere Seppälän viereltä sitten. Anteeksi, Jere Seppälän takaa nimenomaan tähän kisan liikkeelle. Seppälä Hautaniemi, siinä on mielenkiintoinen akseli sieltä 7-9. Unohtamatta tietenkään Petteri Kotovaraa, joka on myöskin selostuskopissa täällä kanssamme vierailut. Hän lähtee US Armyn autolla ruudusta 8. US Armyn tiimi on myöskin täysin rinnoin tässä kilpailussa mukana. Kotovaara sieltä 8, Pihlaa sieltä 10, Nukarinen sieltä 19. Mutta kohta saadaan sitten kilpailu liikkeelle. Fan Boost 200. Kenellä on boostit kunnossa? Kenellä menee kilpailu penkin alle? Tämä kaikki ja paljon muuta selviää aivan kohta. Pacecar poistuu sitä edestä. Kohta on vihreä lippu ilmassa ja sen jälkeen aivan hetken kuluttaa päästä tuonne hevosvoimat valloille. Ja nyt vihreä lippu ilmassa. Hei sulivei ja kilpailu on liikkeellä. Ja todella puhtaan näköinen startti sieltä. Saatiin kuljettaa ensimmäisen mutkan läpi puhtaasti. Ei saatu Phoenixin starttia, mikä on hyvä, mutta nyt kolisee sitten kolmas mutkassa. Ja Hannu Etupalta onnistuuko koppaamaan? Pidä autotiellä, Hannu! Ei pidä autotiellä, ja keltainen on ulkona. Hannu Etupalta on ulkona heti ensimmäisellä kierroksella. Hän pyörähtää, mitä siinä oikein tapahtuu. Katsotaan, kolmas mutkaan tullaan. Hirvittävä check-uppi. Siinä Laatunen näyttää sidastavaa etupalttaa edes. Siinä osuu Pihlaa etupalttaa perään. Etupaltta joutuu tuohon apronille ja pyörähtää suoraan siihen pit entryyn. Jani Kujansuu myöskin pyörähtää siihen seinään siitä. Eli hän koittaa kaasupaisi mennä tuosta ohi, mutta Tianen pyörähtää hänen edensä. Osuu Kujansuuhun. Kujansuu lähtee seinään siinä nelosmutkassa. Nyt on veturi liekeissä, mutta näyttää siltä, että noin semmoisia vaurioita, että noista vielä tässä kilpailussa kuitenkin selvitään, mutta todellinen pettymys heti alkuunsa muutamalle kuljettajalle. Semmoinen startti, mitä tämä kilpailu ei kyllä ansainnut. Todella yllättävää, että tämä lähti vielä tavallaan etupaltaista. Katsotaan vielä hänen vinkkelistään tuo tilanne. Joo, hänen vinkkelistään ja ei siinä mun mielestä etupalta hirveästi voi tehdä. Eihän siinä nostaa vähän ja joku taisi osu perään, kuka siinä on. Pihlaja osu perään. Elikkä ei siinä oikein mitään, elikkä Pihlaja osu perään siinä ja siinä oli Laatunen nosti edessä, eli siinä vähän check-uppailtiin ensimmäisellä kierroksella. Hyvin samanlainen tilanne itse asiassa kuin mistä toi Phoenixinkin kolati sai lähtönsä. Elikkä siinä yksi kaveri hidastaa siinä edessä, syntyy ketjureaktio, siinä muuten ei yksinkertaisesti kerkeä väistää. Nämä on kyllä valitettavia tilanteita, koska näyttää siltä, että eihän näistä kukaan osaa ajaa, mutta totuus on se, että kyllä nämä kaverit ajaa osaa, mutta ei vaan sitten yksinkertaisesti ollut tällä kertaa onni myötä. Joo, kävin tätäkin settiä testaamassa nopeasti tuolla radalla ja niin kuin defaulttisäällä ja yksin ajaessahan tämä oli todella helppo tämä auto, mutta en muistanut edes katsoa, että minkälainen sää on tällä kertaa. Eli jos sää on 26 astetta radan lämpö. Mitähän se oli defaulteissa? Elikkä renkaat on tosi liukkaat. Se on defaultissa on 43. Elikkä
todella, todella liukkaat renkaat ensimmäisellä kierroksella ainakin, mutta pitoa pitäisi kyllä löytyä. Elikkä taivas on suurimmaksi pilvinen, yllättäen Las Vegasissa, ottaa huomioon, että ollaan Las Vegasissa, niin on todella pilvistä, 19 ilman lämpötila ja 26 radan lämpötila, elikkä suhteellisen kylmä keli verrattain. Kylmää kyytiä. Ja sieltä myöskin toi... Mites? Kylmää kyytiä ja sieltä myöskin Kujansuu ottaa ton wave-roundin, eli Kujansuu saaton kierroksessa myöskin ilmeisesti takaisin. Joutuu kyllä parkkeeraan tuohon peiskarin perään ainakin toiseksi. Joo, ei kyllä, täytyy kyllä sanoa, että ei näin pojat, mutta minkäs sille mahtaa. Tässä on ollut vähän puhetta jo siitäkin, että otetaanko default-sää takaisin, koska on aina lottoa, että millainen tämä auto on ajaa, mutta kuuluuhan se kilvan ajaa. Kuuluuhan se kilvaa jo vaihtelevat sääolosuhteet ehdottomasti olen sen puolella. Ja yksi kaveri, joka tuossa startista hyötyi tuosta startista ehdottomasti, on Joonas Nukarinen, joka on nyt sitten siellä 14, että se tuloslaskennan mukaan mielenkiintoista, kyllä Kujansuu on tällä hetkellä kärjessä ja nyt sitten lähtee nostamaan, eli ilmeisesti meni sekaisin tuosta Weber-roundista ja noin noita juurikin niitä juttuja, mitä sattuu uusille kuljettajille. Eli siinä Kujansuu myöskin himmaille ulkopuolelle päästään pakkaan sitten näin ollen ohitteen. Palaa varmaan siihen omalle sijalleen sitä pakassa, mikä ikinä onkaan. Onkaan ja voisi luulla, että se on siellä aika pitkälti pakan perällä tällä hetkellä. Mutta tosiaan tuossa nähdään niitä mielenkiintoisia ovalisääntöjä, eli toikin on se, että joskus tulee V-varondi, jos olet kierroksen perässä, jäänyt yli kierroksen perään, niin sä saat V-varondin, eli ensimmäinen, joka oli kierroksen perässä, niin pääsee ohittamaan tuon pakaa ja pääsee kärkikierrokselle takaisin, mutta tässä tapauksessa Kujansuu oli jo kärkikierrokselle, eli hän ei tota etua päässyt käyttämään, näin sitten koittaa löytää omaa paikkaa. Tiedätkö mitä? No! Mutanappula selostajalle. No se voisi olla aika hyvä ainakin tälle kommentaattorille, mutta porosykehän se. Poronsyke. Kyllä, eli lyödään seuraavaan starttiin ja toivottavasti muistan ottaa pois päältäkin jossain vaiheessa. Onko poron muuten kertaakaan selvinnyt kilpailuun maaliin, missä on ollut poronsyke päällä? Tuli vaan mieleen. En tiedä, toivottavasti selviää tällä kertaa. Sykekin on suhteellisen pieni, se kuitelee tuolla alle 90. Tai no, onhan se aika kova. Ei se mikään leposyke ole, mutta on sitä kovempiakin lukemia nähty. On, ja siellä tosiaan Turtainen lähtee sieltä 22 tähän uusinta lähtöön. Elikkä lähtee sieltä sitten liikkeelle. Katsotaan sitten, mikä toi tilanne on tuossa kärjen puolella. Peiskaarista ja valot sammun, eli kohta saadaan homma liikkeelle. Elomaalle, sieltä lähtee Lindqvist itse asiassa paalupaikalta Elomaan hänen viereltä. Eli Reiminet on vetänyt sieltä 1 ja 2 tuossa rivissä tällä hetkellä. Sitten siinä on Hahka, Penttinen, Seppälä, Eriksson, Hautaniemi, Ihalainen, Salmeen ja Kotovaara täydetään tuota kärkikymmenikä. Laatuinen, Pihla ja Nukarinen, Joutsi. Eli siinä on Nukarinen noussut nyt hyvin paljon tuossa letkassa. Ja nyt sitten katsotaan, miten käy tällä kertaa. Kierroksella 5. Peskar poistuu edestä ja pakka lähtee jälleen kerran liikkeelle. Sieltä saa kärkimies määrää, että milloin lähdetään liikkeelle. Ja nyt lähdetään liikkeelle. Katsotaan, onnistuko tällä kertaa paremmin. Aika paljon jäi Hahkaa aluksi tossa, en tiedä mikähän siinä oli. Voi olla taktinenkin. Poronsyke tosiaan teillä näkyy siinä kulmassa myöskin, että näette kuinka paljon hän jännittää tätä restarttia. Etupalta lähtee vetää todella kovaa heti sieltä takaa, lähtee ohittelemaan kavereita vasemmalta, oikealta ja keskeltä. Kujansuu myöskin hyvin kuvissa mukana edelleenkin, mutta jää siinä pakassa tällä kertaa hyvin paljon. Siirrytään tuonne kärkeen ja seurataan, mikä siellä on meininki. Edelleen johtaa Sebastian Lindqvistä kilpailua. Aleksi Lomasen hänen perässään toisen Tommi Hahka seuraa, kun hailaavaa kolmantena. Seppälä hakee nyt hakee eriävää linjaa siinä siellä 4. Ja Marko Penttinen on sitten siinä siellä 5. Meidän menee Jani ja Marko sekaisin, mutta Marko Penttinen kyseessä. Sieltä lähtee Marko Penttinen hakee Seppälästä ja samaan aikaan lähtee edessä hakemaan sitten Tommi Hahka Aleksi Elomaasta. Eli Hahka vastaa Elomaa on jälleen kerran käynnissä. Ja katsotaan sitten siinä, että miten tässä käy. Tällä kertaa kuitenkin Elomaa vetää vielä ton pidemmän kohdalleen. Ja mun veikkaus se, taktiikka tässä on saada hyvin nopeasti Aleksi Elomaa sinne kärkeen ja karkuun. Ja Lindqvist sitten blokkaamaan muuta pakkaa. Ja näin sitten hommaamaan tiimikaverilleen se johtopaikka. Mutta lähdetään jälleen kertaa Tommi Hahka hakemaan kakkosmutkaan sisälle hyvin pieneen väliin. Hyvin rohkeasti hakee Hahka. Huomaa, että siinä Elomaa hieman pussiin. Sebastian Lindqvistin taakse. Tallikaverille se Lindqvistin taakse. Ja sieltä lähtee Hahka hakemaan. Paitsi hakee toiseksi. Ja hakeeko Hahka samalla muuvilla vai kilpailun kärkeen? Herranen aika sentään. Mitä tekee Tommi Hahka? Nousee saman mutkan aikana 2 sijoitusta.
nousee kilpailun kärkeen ja tämän takia Tommi Hakka on ollut niin suveren tällä kaudella. Seppälä hakee myöskin samaan väliin. Siinä hakee Jere Seppälä, nyt samaan väliin on noussut todella paljon startin jälkeen. Katsotaan sitten, mitä tekee Jere Seppälä. Siinä on Elomaa tiukasti perässä, Elomaa hakee sinne ulkopuolelle. Seppälä koittaa sulkea ove, ei siihen kuitenkaan aivan ehdi. Linkistä ottaa tuon kakkosijan takaisin. Mun käsi on tällä hetkellä suihkussa, koska se aivan tuossa suun edessä, mutta aika tapauksessa Seppälä hakee sinne kolmas, mutta kanssa puolelle. Aleksi Elomaa on ulkopuolella toisessa kunnossa, mitä haluaisi ottaa hyvä ulostulo sieltä. Ja takana ostaa hieman seinää, katsotaan kuka siinä oli. Kyllä Hautaniemi on siinä seinän taempana ja tästä tarkoittaa, että kädessä on taistelu edelleen todella kuumana. Kuumana kuin sauna My Summer Carissa, jossa on vaan kunnon lämmitetty. Three Wideina mennään kakkosijasta, sieltä hakee Elomaa sekä Lindqvististä että Seppälästä ohi. Seppälä ja Lindqvist osuu. Seppälä ja Lindqvist osuu hieman. Seppälä katsoo itselleen tilan, joutuu kuitenkin koppaan niin paljon tuossa noin, että Lindqvist saa toiseksi pidettyä ton kolmosia haltuunsa. Mutta on ollut huikeeta vääntöä, vihreällä ollaan saatu väännettyä. Nyt nähdään se, mistä on Suomen kovimmat ovaalikuljettajat tehty. Siellä on Tommi Hakka kilpailu kädessä, siinä on Elomaa toisena. Elomaa lähtee ajaa Tommi Hakkaa takaa saman tien. Lähtee hakemaan sisälinjaa tuohon ykkös-kakkosmutkaan. Hakka pitää tuo ulkolinjaa edelleenkin hallussaan. Siinä on Lindqvist kolmantena, Seppälä neljäs, Penttinen viides, Eriksson, Ihalainen, Kotovaara, Nukarinen, Hautaniemi. Tässä on kärkikymmenikkö tällä hetkellä. Katsotaan sitten, mitä tekee Miika Ihalainen tuossa siellä 7. On ihan hyvässä vauhdissa ainakin toistaiseksi. Takana ja Kotovaara on siinä hänen takanaan. Joo, siinä on myöskin Antti Pihla ja Jere Laatonen. Jere Laatonessa puolella, Antti Pihla ulkopuolella. Tämä taistelu käydään sieltä 12. Samu Joutsi katsoo myöskin heidän takaa. Katsoo, että mistä välistä pääsee, toiseksi pääsee mistään välistä. Siinä on hieman edessä blokkaamassa nyt sitten Henri Salmeen. Eli Henri Salmeen on nyt sitten siinä hieman näiden kumman kiedessä. Siinä Laatonen pusketaan vähän sisälle. Pihla hakee ulkopuolelta, koittaa katsoa väliin, mutta nyt sieltä edelleenkin mennään rintarina hyvin vääntää jätkät, antaa toisilleen tilaa. Ja Laatonen on todella hyvin tässä kuvassa myöskin mukana, kun tullaan kierrokselle 13 kohta. Onko se onnenkierros? Onko se epäonnenkierros? Ja hypätään myöskin tuohon noin Penttinen Lindqvist taisteluun. Eli tätä käydään nyt sitten sijoista 4. Tätä käydään 3, 4 ja 5. Lindqvist hieman luusena siinä kakkosmutka exitissä. Seppälä on siinä siellä 3. Siinä on Sebastian Lindqvist hänen perässään. Paalumies Lindqvist siellä 4. Marko Penttinen siellä 5. Marko Penttinen koittaa hakea pieneen väliin. Hieman osutaan siinä näiden kahden välillä. On historiaa. Marko Penttinen, Sebastian Lindqvist, Ayrton Senna, Alain Prost. Mitä näillä kahdella parivaljakolla on yhteistä? Se, että heillä on historiaa ihan kärkikamppailuista. On todella kova tasoisia kuskeja, kokeneita kuskeja kummatkin. Lähes 30 vuotta kilpa-autoilukokemusta kohtaa tässä parivaljakossa, mutta edelleenkin pakkaa vetää Hahka Elomaa. Siinä on Seppälä kolmantena, Lindqvist neljäntenä ja Hahka Elomaa alkaa puodostaa pientä väliä nyt tähän taakse, mutta kovin kamppailu taitaa tällä hetkellä olla parivaljakon Sebastian Lindqvist ja Marko Penttinen välillä. Joo, siellä itse asiassa käydään vieläkin Pihlajan ja Laatusen välistä ajaa vieläkin rinnakkain. Joo, siellä on nyt hyvää vääntöä edelleenkin näiden kahden kaveruksen välillä ja katsotaan sitten, miten tässä nyt käy. Edelleenkin Pihla hakee ulkopuolelta, edelleenkin Laatunen puolelta. Nyt täyttää sitten vihdoinkin, että Laatunen joutuu väistämään siinä. Kyllä näin käy. Eli Pihla ottaa ton sijaan 12 nyt tuossa haltuun. Ja Samu Joutsi sitten tässä nyt koittaa kovasti haastaa myöskin Laatusta ulkopuolelta. Eli Jere Laatunen ja Samu Joutsi kamppailee kovasti sijasta 13 nyt. Kyllä tässä käy niin, että Samu Joutsi sieltä onnistuu ulkopuolelta pusertamaan itsensä loppuviimein edelleen. Ja katsotaan sitten Henri Salmeen on siinä heidän edellään siellä 11. Ja hypätään sitten sieltä pikkasen eteenpäin. Katsotaan, ketä siellä olisi. Siellä on niinkin paljon kuin Marko Penttinen ja Sebastian Lindqvist edelleen sijoista 4 ja sijoista 5 kamppailemassa. Kim Eriksson on siinä heidän perässään siellä 6. Eriksson myöskään ajaa hyvä kisa. On ollut vähän varjossa, hakee linjoja aivan siitä seinän vierestä, mutta on siinä onnistunut kuitenkin hyvin pysymään tässä kärkipakassa mukana. Ja mikä mielenkiintoista ero tässä vaiheessa on se, että vaikka Tommi Hakka on päässyt tuohon kärkeen, niin ei ole vielä toiseksi päässyt karkuun. Joo, mitä tässä kelissä itse pääsi vähän harjoittelemaan, kokeilemaan vähän näitä ammattilaisten vehkeitä, niin kyllä mä voisin sanoa, että tämä kylmä keli on helpompi sitten stintin edetessä kuin se kuuma keli. Kuljettajalle varsinkin, siinä pääsee niin paljon hokemaan sitä erilaista linjaa. Ja kunhan tämä rata kehittyy, muistakaa nyt rakkaat katsoa, että rata kehittyy koko ajan, rata elää. Siihen tulee kuumaa linjaa, siihen tulee kylmää linjaa, mutta kun keli on pilvinen, niin tuo ylälinja ei ole niin hyödyllinen, koska kun on pilvinen keli, aurinko ei paista, ja kun aurinko ei paista, ei synny varjoja. Ja kun varjoa ei synny, niin siinä ykkös-kakkosmutkassa ei ole sitä varjoa seinän vieressä, mitä voi normaalisti käyttää hyväksi.
Eli siinä on alempi linja. Ja näin sitten Marko Pentti lähtee haastamaan myöskin Sebastian Lindqvistin. Sijasta 4 menee ohi. Marko Penttinen menee ainakin toiseksi ohi, mutta Lindqvistillä on tuo ulkopuoli. Hakee todella läheltä. Nyt melkein osuu autot. Aivan senttipeliä mennään. Ja siinä Sebastian Lindqvist onnistuu pusertaa itseasiassa takaisin edellä. Huikeet vääntöön näiden jätkien välillä. Ei siellä vieläkään onnistu Inertia Sim Racingin Marko Penttinen pusertamaan itseänsä. Kuitenkaan Sebastian Lindqvistin edelle. Just rojolastoi. Joo, kyllä, eli se on kova vääntöistä sieltä sijasta 16-17, eli Juha Pietiläinen, kokenut Juha Pietiläinen, onnistuu painamaan Johannes Rojolan ohi, ja Johannes Rojola on sitä tiputettu nyt siihen siellä ainakin toistaiseksi, siihen itse asiassa siellä 15, katsotaan mitä siinä on nyt käynyt, siellä on muutama kaveri nyt välistä hieman tippunut, mutta Rojola nyt siinä antaa hänet sijaan Pietiläisen, ja Pietiläinen varmaan vetää hyvää vauhtia siinä edessä, ja siinä on myöskin Simo Leppänen ottanut sitten Antti Pihlajan kiinni, ja tää kamppailu käydään sitten sijasta 12, ja uskoisin, että Leppäsellä siellä on hyvät mahdollisuudet nopeasti päästä joo, ohi. Tämä kilpailu on ollut Leppäsellä hienoinen pettymys. Aha, joo, katsotaan, siinä on Joutsi itse varikolla tällä hetkellä, ja katsotaan, jos tuossa saataisiin hieman Eero uusintaa. Joo, otetaan saman tien uusintaa, ja varmaan nähdään se tilanne juuri nyt. Ja siellä on muuten poron syke vielä. Joo. Joo, eli Samu Joutsi on siellä osunut kakkosmutka ulos tulossa seinään. Auto puski vähän liikaa, siellä sitten Laatunen painaa suoraan Joutsin perään. No, ikäviä tilanteita. Ei tuohon voi muut sanoa, että ne on todella ikäviä tilanteita. Pettymys ennen kaikkea Jere Laatuselle, koska hän on jo todella hyvää kilpaa tuohon asti. Mutta tossa nähdään se, että kuinka nopeasti nämä tilanteet muuttuu ovalla samaan aikaan, kun siellä on nyt rintarinnan kamppailu sitten Simo Leppäsen Antti Pihlaen välillä. Eli Pihla nyt joutuu luovuttaa yhden sijoituksen jälleen kerran Simo Leppäselle, jolla on auton perä aivan rutussa, mutta joka ei missään nimessä luovuttanut tätä taistelua. Ja miksi pitäiskään? Samaan aikaan siellä on myöskin US Army jätkät, eli Pihla joutuu luovuttaa yhden sijaan, siellä on US Army jätkät kovassa taistelussa, eli siellä on Petteri Kotovaara ja siellä on Joonas Tukarinen aikaisemmin. Nämä kaverit taisteli Porschella Lagunan sekassa tänään hieman aikaisemmin, siellä käyttiin stilitsot ja nyt nämä jätkät taistelee kolmatta kertaa tänään. Ja hän siellä on myöskin pyörähtänyt auto ja siellä on pääsuoralla tiukka tilanne, keltainen on myöskin ulkona. Siinä on Heri Salme ja Tuomas Hautaniemi, jolla on mukaan tästä tilanteessa. Katsotaan, mitä siinä on tapahtunut. Eli siinä on nyt käynyt sen verran yksinkertaisesti niin, että Salmeen koettaa sen puolelta Hautaniemestä ohi. Hautaniemi laittaa oven kiinni ja ei tuossa voi muuta sanoa, että Hautaniemi käänsi siinä pikkasen Salmeenin kyljen sisään. Varmaan oletti, että Salmeeni hakee tuohon Aprilille, mutta eihän Salmeeni mikään pakko sinne on mennä. Ja näin meillä on kilpailun toista keltaista tulka, mutta saatiin 20 kiekkaa todella hyvää vääntöä vihreiden alla. Ja nyt varmaan nähdään myöskin parikkostoppeja. Joo, nyt nähdään stoppeja ja hypätään saman tien katsomaan, ketkä kaikki tulee sisällä. Veikkaa, että kaikki. Kyllä. Mututuntumalta. Ja sieltä myöskin saadaan sitten katsoja kysymyksiä esittää. Tai saatte esittää katsoja kysymyksiä tähän keltaisille myöskin tähän väliin. Eli saa heitellä, jos jotain tulee mieleen tästä ovallista, jotain kyssäreitä tai muuta, mikä painaa mieltä, niin ei ole olemassa tyhmää kysymystä, on vaan tyhmiä vastauksia. Ja niitä täältä saa. Juu, niitä riittää vaikka naapurille jakkaa. Kato muuten, miten läheltä Elomaa tulee hahkaa sisään. Ei anna yhtään ylimääräistä tilaa hahkalle, melkein työntää hahkaa siinä eteenpäin. Tämä on se, että jo tässä on kuitenkin pieni, noin muutaman sekunnin varianssi tuossa varikostoppeessa, parin sekunnin varianssi, että jos hahkan tiimi ei onnistu stopissa, Wrecking Luusen jätkät ei onnistu stopissa täysin, ja sieltä Elomaan tiimi, Raven Sim Racing, onnistuu, mekaanikot vaihtaa renkaat ajoissa, niin tässä voi olla se, että kärkipakka vaihtuu helpostikin. Joo, koetaan seurata tässä samalla, ketkä on voittajia tällä stopilla. Noin niin kuin muutenkin. Seppälä lähtee todella aikaisin. Joo, ja sieltä lähtee myöskin hahka liikkeelle todella hyvin. Eloma lähtee liikkeelle, mutta ei aivan onnistu tuossa voittamaan. Seppälä onnistuu ohittaa muutaman jannun sieltä. Katsotaan, mitä tekee Lindqvist. Lindqvist on nyt siellä neljäntenä, Penttinen sitten viides, Kotovaara kuudes, Nukarinen seitsemäs, Ihalainen, Eriksson, Leppänen täydentää ton kärkikymmenikön. Ja muutamia kysymyksiä saatiin jo tuossa, että Mankko kyseli, että mitäs meidän ruukkiet pärjää. No tällä hetkellä niin kuin ruukien olettaa pärjäävän, eli viimeksi ton ajan päivittyessä Antti Salmi oli siellä 19, hänen perässään Jani Kujansuu siellä 20, eli pakan perässä, mutta kuitenkin kuvissa hyvin mukana, ja Salmi on siellä myöskin näyttäisi olevan autolla, joka on suhteellisen ehjä, ja se on aina hyvä juttu. Ja meillä on myöskin sitten haastattelu tässä näin valmiina. Keltaista aikana saadaan pikku haastattelu, ja haastateltavana on autonumero 00, pinkki ovalkettu, Inertia Sim Racingin Simo Leppänen. Simo, ei ihan semmoinen alku, mitä olet kisalle toivonut.
No ei ainakaan Hannun puolesta, että niin meinattiin molemmat jäädä samaan pinoon heti aluksi. Joo, mitä siinä kävi noin niin kuin sun näkökulmasta? Musta tuntui, että siinä Hannun edessä joku vähän paniikinomaisesti jarrutti liikaa ja siihen sitten muut reagoi liian vahvasti ja me yritettiin sitten Hannunkaan vähän sitä väistää ja no, ihan hyvin tuloksin sitten kuitenkin loppujen lopuksi. Tällä hetkellä kärkikymmenikössä kuitenkin auton perässä vähän vaurioi, että kuinka paljon siinä oli varikolla korjattavaa jätkillä? Mulla on vielä jonkun verran korjattavaa jäljellä, mutta ei tuntunut vaikuttavaa ajoa juuri mitenkään. Et varmaan se näkyy sitten 30 kiekan jälkeen toi mupauri tuossa autossa, mutta jos näitä lyhyit runeja mennään, niin ei mulla hätää nyt senkaan vielä. Nopea kysymys topeista. Tuossa nopeistoppi oli 60 nopeampi kuin kärkimiehillä. Ottiko Seppälä vähemmän bensaa? Mistä sä luulet, että tuo johtui tuo ero? En usko, että on bensamäärästä, että enkä usko, että on kahta rengastakaan ottanut tässä vaiheessa. Ne vaihtelee. Siinä voi olla 2 sekunnin ero siinä pitstopissa, että miten se nyt sattuu se pyssy osumaan sinne renkaisiin. Niin. Kyllä. Hyvä Simo, ja ei mitään konnea matkaa ja ajan maaliin voittajana. Kyllä, kiitos. Joo, sieltä saatiin myöskin Erttiäsim Racingin Simo Leppäsen mietteitä. Hän siis majailee tällä hetkellä siinä sijalla 10. Hyvin kuvissa mukana, vaikka pienet vauriot onkin autossa, ne ei tunnu miehen menoa haittaa vaan. Ja samalla varmaan olettaisiin, että tällä kierroksella saadaan myöskin Pacecardista valot sammumaan. Kyllä näin on. Ja Tommi Hahka vetää letkaa kilpailun kärjessä. Hänen vierelleen asettuu Aleksi Elomaa asetelmaan, joka ollaan nähty niin monta kertaa ja uskaltaisin väittää, että tullaan näkemään monta kertaa tulevaisuudessakin. Ja Jere Seppälä siinä siellä 3, Sebastian Lindqvist siellä 4 asettuu sitten heidän taakse kyttäilemään tätä taisteluasetelmaa. Marko Penttinen siellä 5, siinä siellä 6 on Petteri Kotovaara. Ja siellä 7 sitten Joonas Nukarilinen. JYS-armin jätkät noussut todella paljon, erityisesti Joonas Nukarilinen. Täytyy muistaa se, että Joonas lähti tähän kilpailuun siis sieltä 19, on nyt siellä 7. Tehnyt huikean nousu ja ei voi kohattuun nostaa, että on onnistunut välttää kaikki ongelmat ja siinä on Nukarilinen näyttänyt hyvää ovaaliosaamista tähän mennessä. Ja sen verran noista ruukiaista päivitystä myöskin, eli Salmi on tällä hetkellä, Antti Salmi siellä 20, Jani Kujansuu istuu edelleenkin varikolla, hänen autonsa sen verran sorina, että joutuu siellä myöskin varikolla istumaan, mutta toivottavasti pääsee kuitenkin kilpailun loppuun asti jatkamaan. Se on kyllä voi harmin paikka Kujansuu kannalta. Häneltä odotin paljon, niin paljon treeniä ja sitten auto menee soidoon ensimmäisellä kierroksella, mutta hei, joskus käy näin ja se on vaan niitä läksyjä, mitä on sitten opittava. Ja samaan aikaan sieltä lähtee Pacecardin pois edestä ja sieltä lähtee myöskin Tommi Hahka hyvin liikkeelle kärkipaikalta. Ja katsotaan, miten startti menee. Hahka sai tosi hyvän lähen. Ja heti alusta alkaen näemme sen, että Tommi Hahka on vetänyt muutaman metrin laun. Ja sieltä lähtee samantien Seppälä myöskin haastaa Elomaata. Ne on edelleen rintarinen kakkosijasta. Elomaalla on tuo ulkollinen. Hän saa varmaan paremman ulostulon tuohon mutkaan peittää myöskin siinä oven Seppälältä. Ja näin sitten lähtee haastamaan takaisin Tommi Hahkaa. Sanoo varmaan Jerelle siinä ohi mennessä, että hei Jere, älä nyt tuu yhtään siihen kukkopoika pomppiin. Että tää on mun lantakasa ja tää on mun taistelu. Mä haluun taistella Hahkan kanssa. Katsojat haluu nähdä sen. Joten pysy siinä kiltisti takana ja kato, miten tää menee. Joo. Taimpana Petteri Kotovaara vaikeuksessa. Tippu monta sijaa tuossa startissa ja näytti jo siltä, että Nukarinen ja Ihalainenkin menee menojaan, mutta oi, ja nyt lähtee Kotovaara hieman luistelemaan siinä Ihalaisen vieressä. Jollain ilmeellä koppaa kuitenkin Kotovaara tuon haltuunsa ja Nukarinen tajuu tilanteen hyvin. Jarruttelee siinä takana hieman, siinä Leppänen koittaa myöskin ulkopuolelta painaa näistä 2 kaveruksesta ohi. Tallikavereista koittaa päästä Leppänen ohi siinä, niin on tällä hetkellä siellä 8. Hakee ylälinjalta parempaa vauhtia, toi on kokeneen ovaliketun strategia myöskin. Leppänen hakee ulkoa paremmat vauhdit, painaa Nukarista ohi ulkopuolelta ja varmaan kohta lähtee haastamaan siinä sitten Kotovaaraa myöskin ulkopuolelta tuohon mutkaan. Edessä on myöskin hyvää vääntöä. Siinä on Seppälä, siinä on Lindqvist, siinä on Penttinen. Lindqvist ja Penttinen taistelee nelosella tällä hetkellä, Penttinen painaa ohi. Ja nyt siellä myöskin pyöritään takana, katsotaan kuka siellä käy. Se on Salmeen nurmikolla. Salme on todella pahasti nurmikolla, mutta koppaa auto haltuun. Siellä myöskin Pihlaja ja Tiainen onnistuu välttää tämän tilanteen siinä takana. Ja Nukarinen on varikolla. Nukarinen on varikolla ja moottori on päästänyt voimasavut pihalle. Nukarisen kilpailu on sitä myöten taputeltu. Hyvä kilpailu, mutta selostamon kirous tapahtui. Joo, ja katsotaan, mitä siinä Nukarisella oikein tapahtui. Kotovaaralta haisi moottori.
Ei, kuka sinne ajoi ulos? Nukarinen. Nukarinen ajoi varikolle. No, justhan mä sanoin. Niin sanoit. Hyvin mä kuuntelen. Joo, hyvin sä kuuntelet, mutta joka tapauksessa siellä Nukarisen House Motori, hän ajovirheen seurauksena päätyi seinään, eli hyvin alkanut kilpailu oli sitten siinä. Marko Penttinen nousi samaten myös Jere Seppälästä, ja Penttinen tekee todella kovaa nousua tässä kilpailu alussa. Hän on nyt siinä siellä kolme, samalla siellä, mistä lähtikin liikkeelle. Ja Marko Penttinen on semmoinen kaveri, jolta odotan kyllä hyvin paljon. Anteeksi, lähti sieltä 15 Penttinen liikkeelle, mutta on nyt siinä siellä kolme. Siellä on Seppälä hänen perässään siellä 4. Linkist siellä 5. Ihalainen Kotovaara siellä 6 ja 7. Kotovaara lähtee hakemaan siellä Ihalaisen sisäpuolelle ohituspaikkaa. Katsotaan, miten tämä menee ykkös-kakkosmutkaan. Sieltä Kotovaara, Kotovaara pitkään luisuu. Nyt älä jätä hyvän sladin kesken. Jätti hyvän sladin vähän kesken, mutta onnistuu jollain ilveellä ton koppaamaan. 300 auto poikittain Petteri Kotovaara, ja siinä nähtiin Amerikan meininkiä, vähän Japanin meininkiä miksattuna, Running in the 90s soimaan ja Kotovaaran klippi pyörimään. Huikee koppi! Ja nyt Eriksson painaa ulkopuolella tohi. No kyllä Kotovaaralla on tää stippi taputeltu. Joo, aika pitkälti. Kyllä uskon, että vaikka on kylmä keli, niin toi vaikuttaa Kotovaaran ajamiseen niin paljon, että tossa ei renkaat voi olla enää hyvässä kuosissa. Ja tosiaan sieltä Mankku kysyi, että mites toi kahden läpin käppi, saako Kujansuu sen Lucky Dogin silti? Kyllä saa yhden kierroksen kerrallaan takaisin. Jos on ensimmäinen jonossa, joka on nyt kierroksen tai yli jäänyt. Ihalaisesta on. Joo, Leppänen tekee tässä kovaa nousua. Hänen aika oli siis pettymys. Meiltä kuultiin aikaisemmin, että Vaurio joutui siinä hieman ottamaan. Mutta hyöty tosta Gyösarvin jätkien keskinäisestä kamppailusta niin paljon, että on nyt siinä siellä 7 haastaa kovasti Miika Ihalaista ja sieltä 6. Ihalaisen kisa menee myöskin tällä hetkellä hyvin. Katsotaan, mihin Leppänen sitten pystyy. Voi olla top 5 hyvin lähellä tänään, jos vain sitten auto menee niin kuin menee. Ja uhkaukselle myöskin kiitokset seurannasta. Ja seuraajia ollaan saatu tänään hyvin paljon. Ja juhlalähetykselle se on osuvaa, mutta jatketaan kilpailuselostusta nyt. Eli siinä on Miika Ihalainen siinä siellä 6. Leppänen siellä 7. Kim Eriksson jahtaa siellä 8. Kotovaara siellä 9. Ja kärkikymmenikön täydentää semmonen kaveri kuin Johannes Rojola. Hän on kuin Phoenix-lintu tuhkasta noussut aivan pakan perältä siellä 10 siinä. Samaan aikaan siinä haastan Petteri Kotovaarasta Kim Erikssonia ja säästä 8. Kotovaara siitäkin huolimatta, että toi stintti oli jo kertaalleen taputeltu. Kotovaara jatkaa taistelua ja mikä siinä, jos on omat renkaat mäsänä, jos on omat renkaat kulutettu loppuun, niin mikä siinä muuta kuin kuluttamaan muiden renkaita. Koittaa pitää taistelua niin pitkään mukana kuin pystyy. Ja samaan aikaan siinä on Penttinen myöskin ajanut Elomaan kiinni sijasta 3. Ja Penttinen vetää nyt niin kovaa. On nopeampi tällä hetkellä kuin kärkimies Tommi Hahka. On nopeampi tällä hetkellä kuin kakkosella oleva Aleksi Elomaa. Ja tässä Joensuun taksikuski petaa nyt varsinaista jättiyllätystä. Katsotaan sitten, mihin Marko Penttinen tässä näin pystyy. Marko Penttinen vetää nyt todella kovaa vauhtia. On radan nopein mies tällä hetkellä, toiseksi nopein mies, anteeksi, koska nopein mies on siellä 5 majaleva Sebastian Linkist. Joo, nyt lähti Kotovaara hakemaan myöskin edellä. Kiitokset Eero tuosta. Hakemaan Kimme Erikssonista ohi. Kattaa ykkösmutkaan, kun tullaan. Kotovaara painaa ohi. Painaa Leppäsen rinnalle saman tien. Kotovaara huikealla vauhdella tuo ykkösmutkaan. Painaa siihen Simo Leppäsen rinnalle. Pystyy myöskin sen verran painamaan sitä kovaa, että Eriksson ei pääse ohi, mutta Eriksson hakee pieneen väliin. Kotovaara koitti siinä blokata. Eriksson katsoi, että Kotovaara, mä en pelaa tota peliä yhtään, vaan mä painan nyt rinnalla. Näin kaveriksi painaa sitten rintarinnan kolmas nelosmutkaa pitkin. Katsotaan sitten, mitä tekee Kim Eriksson, mitä tekee Petteri Kotovaara, kun siirrytään kierroksesta 39 tässä näin. Ja katsotaan sitten, nyt siinä kuitenkin näyttäisi, että Kotovaara saa, kun saakin paremman entryn tuohon ykkösmutkaan. Joutuu sen verran kuitenkin nostaa, että jos tuo seinä, että Eriksson edelleenkin tuossa rinnalla pysyy. Hyvin ahtaasti menee mutka ulostulossa, mutta Kotovaara saa hieman paremman ulostulon tuohon. Siellä on myöskin hidas auto heidän edessään radalla. Hän on Antti Salmi. Hänellä on jotain tapahtunut. Hän on vasta siellä 23. On jäämässä kierroksella, mutta pysyy näillä näkymin hyvin kuitenkin pois kärkijätkien edessä. Ja siinä Eriksson koittaa hakea myöskin hänestä hieman imuja. Sen jälkeen siirtyy tuohon noin Petteri Kotovaara imuihin. Kotovaara ottaa koko ajan Leppäseltä imuja. Leppänen ottaa koko ajan siinä Sebastian Miika Ihalaisen imuja, anteeksi. Ja Miika Ihalainen siinä vetää tätä letkaa vääjäämättä eteenpäin. Ja siinä on hyvin iso väli jo nyt. Se on 5 ja 6 välillä. Sebastian Lindqvist ja Miika Ihalainen. Ja Rojola on ottanut tämän pakan nyt kiinni. Ja Rojola ajaa kyllä tällä hetkellä toiseksi uransa parasta kilpailuero. Kyllä, näyttäisi olevan vielä ihan hyvässä vauhissa. Ihan vähän jäänyt edellisillä kierroksilla vauhista, mutta nyt kun pääsi tuohon imuun, niin eiköhän hänkin ole mukana taistelussa. Ehdottomasti on jättänyt Pietiläisen etupaltaan kokon Vikin, Tiaisen, Salmen ja muut siihen taakse. Taempana etupaltaan menossa kohta todennäköisesti Pietiläisestä ohje nousee ja silloin jo Rojolan taakse.
Kyllä, joo, menee eli juuri. Siinä etupolttaa hakenut sisäpuolelle kolmas mutkaan ja nousee nyt sitten täten siellä 11. Se näyttää siitä, että Pietiläinen ei turhan paljon tuossa taistele vastaan. Tietää sen, että etupaltailla on kova kisastintti vauhti. Ollaan nähty pitkin viikko, vaikka aika jo miehelle olikin pettymys, niin saatiin myöskin kolmas kinertäjän jätkä tuohon kärkikymmenikon taisteluihin mukaan. Ja katsotaan siellä nyt sitten, Simo Leppänen vetää todella ulkoa tota ykkös-kakkos, mutta Kotovaara haastaa häntä jälleen kerran. Kotovaara on todella aggressiivisella mentaliteetillä liikkeellä. Haluaa varmaan haastaa näitä jätkiä sen mukaan, mitä se kilpailu etenee. Stintti etenee. Hän tietää, että hänen lenkaat ei tule kestää pisimpään. Paras pitää hauskaa ottanut sijoituksia niin kauan kuin pystyy. Koittaa kuluttaa myöskin sitä muiden lengasta siinä sivussa. Eriksson on koko ajan hakemassa myös hänestä vauhtia. Hyvää vääntöä siinä käydään koko ajan näiden jätkien välillä. Ihalainen, Leppänen, Kotovaara, Eriksson, Rojola. Järjestää nyt semmoista näytöstä, että ei ole vähän aikaa nähty, ja todella puhdasta kilpa-autoilua, kierroksella 43, ja siellä hakee myös Kotovaarassa puolelle sitten Simo Leppäsestä, ja takasodalle, kun tullaan Leppänen, vetää kuitenkin sen verran, kun olet vaadit tuosta ulostulossa, että siinä Kotovaara ei pysty siinä koittamaan kuitenkaan ohi, ja kiitos vaan, että tuosta meinasi meidän sanat sekaisin ja senat sakasin tuosta noin, saako Hannu Paltta etupakan kiinni, ehkä ei, mitä sanoo ei? En tiedä, etupakasta... Jonkun pakan ainakin. Kyllä se tonne top 15 toisin ehkä vielä pääsee mukaan. Tai pääseehän se, kyllä tässä hetkellä niin, tulee. Niin, eli se Jere pakan kiinni. Uskoisin näin, siellä samaan aikaan todella luusena Johannes Rojola! Ei, minkä meni tekemään? Sehän tuli kuin tilauksesta. Se oli niin hyvää niin pitkään, sit se meni niin huonoksi niin nopeasti. Voi. Ei pitänyt autoa tiellä, liian kovaa tuosta. Toi exitti on vaikea, siinä valuu helposti pitkäksi. Joo, liian nopeasti vaan kaasulle siinä, osui hippas pikkasen seinään ja näin sitten. Rojola ei onnistunut koppaa enää tuolta Apronilta, valui siinä alaspäin, koitti koppaan varovasti kiinni ja lähti Apronilta sitten luuseksi. Ja jäänyt pohjassa suoraan ulkopuolen muuria. Siinä Hannu Etupaltta juuri sai tämän tilanteen päistettä, mutta se on sitten Rojalankin aika pitkälti taputettu. Joo, otetaan toi vielä itse asiassa Hannun näkökulmasta. Se meinaa, kävi todella lähellä. Joo, siinä ei ollut montaakaan millimetriä Hannu Etupaltta ja Johannes Rojalan välillä siinä. Katsotaan vielä Hannun kuvakulmasta, ne on aina vaarallisia tilanteita. Elikkä siinä katsotaan, niin Hannu päättää mennä sisäpuolelta ohi tuosta tilanteesta. Ei oikeastaan muut vaihtoehtoja tietää, että auto sinkoo holtittomasti ja näin sitten hieman näyttäisi jopa osuvan. Samaan aikaan, kun auto tulee varikolla. Joo, katsotaan kärkimiesten pysähdys. Joo, Tommi Honkkaset että tulee kärjessä varikolle jälleen kerran. Siellä Aleksi Elmaa hänen perässään tulee varikolle ja katsotaan sitten, miten muiden stopit tuossa menee. Joo, pakko. Siinä todennäköisesti, kun... Joo, myötä tässä välissä. Mä tiesin, että tuossa on lottonumeroita mukana tuossa, että kuinka nopeasti tuon varikkopysähdyksen saa tehtyä, mutta se, että siinä voi olla jopa 2 sekuntia eroa, niin tämä tuli ihan täältä yllätyksenä. Mä oon aina ajatellut, että se on siis, puhutaan kymmenyksistä ja sekin on aika paljon. Joo, se on aika paljon. Varianssi on tosiaan iso ja varianssi on niin iso, että Elomaa siirtyy kärkeen, Penttinen toiseksi ja Haakka tippuu kolmanneksi. Näin se päivä muuttuu. Hahkalla on duunia tehtävänä uudestaan. Nyt on mielenkiintoista tehdä se, että mitä tekee Marko Penttinen tuosta siellä 2. Ja Kristianin kommenttiin vielä tuosta chatista sen verran, että joo, nyt meni kyllä Hannulta yksi elämä, mutta Hannulta meni tuossa kyllä yksi elämä tosiaan, mutta kissoillahan on 9 elämää vai 7 elämää, paljon niillä onkaan, mutta paljon ketuilla on. Ehkä kun kettuekspertti saisi tähän vastaan, minä en osaa. Joo, vaikea sanoa. Kissaeläimiäkään ei ole, niin... Tai ehkä ketut lopulta. Joo. Niistä hännistä. Niin, ketun hännistä. Häntä kyllä jäi lopulta väliin. Samaan aikaan meillä on myöskin... Joo, häntä jäi väliin, mutta mitäs meillä olisi tässä näin kuljettajahaastattelu myöskin, eli Henri Salmeen tässä näin kuljettajahaastattelussa. Henkka, vaihderikas kilpailu sulle tähän mennessä. Vaihderikas kilpailu. Lähit sieltä 6. Nyt oot siinä hieman tippunut taakkepäin siellä 15 tällä hetkellä, mutta auto näyttää suhteellisen hieltä. Joo, no mä tätä ekalla keltaisella korjasin 7 sekkaan, nyt korjasin 16 sekkaan. Tää on jonkun verran ottanut osumaa, kun toi ekat keltaiset, tai tokat keltaiset tuli siinä, kun toi Hautaniemi käänsi vaan päälle Teinalosen jälkeen. Ja nyt joutuu sitten vielä väistää uudestaan vrekkiä tuossa noin ja joutuu eletä nurmikoita pitkin. Mutta ihan ok, tämä tuntui menevän kuitenkin.
millä taktiikalla tuolta lähdetään sitten tekemään tietä ylöspäin? Nopeasti aggressiivisesti vai katsellaan sitten, että miten kisa etenee? No pakko se varmaan kokeilla vähän niin kuin puskea täältä eteenpäin, että nousisi ja toivoa sitten keltaisin, että saa haettua renkaat ennen kuin ne on ajettu ihan loppuun. Että ne oikein voi jäädä enää renkaat säästä tai sitten muuta löytää itsensä täältä sieltä myös maalissa. Joo, mites toi, mitä tuo rata tuntuu? Aika viileä keli, onko se hyvä vai huono juttu noin niin kuin sun kannalta? No, en mä tiedä. Ihan ok tuntuu olevan. Ehkä parempi kuin treeneissä, mutta aika vaikeet on ekkerinyt oikein treenaamaan, niin osaa oikein sanoa, että mikä on sitten niin kuin hyvä ja huono keli, mutta entä, kai tää tässä. Vielä on hyvä, paljon kiitoksia Hennisa. Joo, kiitoksia Hennisalme ja onnea matkaan myöskin sinne loppukisaa varten. Ja katsotaan sitten, sieltä taitaa peskaarista valot myöskin saman aikaan sammua, kyllä näin on. Ja sieltä lähtee myöskin ottaa Antti Salmi omaa kierrosta takaisin aika myöhässä, mutta lähtee kuitenkin Elomaa. Siellä vetää letkaa Marko Penttinen, siellä kaksi Tommi Hahka, Jere Seppälä, Sivo Leppänen ja hänen vierelleen asettuu palomies Sebastian Lindqvist. Siinä on sitten siellä 7 Miika Yhälainen, siellä 8 Kimme Eriksson, siellä 9 Petteri Kotovaara ja siellä 10 numeronsa mukaisesti Hannu Etupaltta. Ja tosta lähtee sitten kaverit tekemään nousua. Katsotaan muita mielenkiintoisia nimiä. Turkkaan on edelleen mukana suhteellisen ehjällä autolla siellä 17. Ja Kujansuu myöskin palaa tuonne radalle varikolta. Hänellä on ollut harmittava kilpailu, mutta kuitenkin palaa radalle hakemaan niitä irtopisteitä. Mikä siinä on? Kuitenkin siellä 20. Elikkä se on se statuksen tilanne myöskin tiedoksi sitten Jouhi-raketille sinne chattiin. Ja ihan kysymyksenä chattiin myöten, että milloin tulee kilju? Ja näin sitten saadaan myöskin Jimille kiitokset seurauksista myös kaikille muille, jotka on meitä seurannut tämän kisa-aikana. Arvostamme todella paljon. Teitä varten, että lähetystä tehdään. Ja kohta saadaan jälleen kerran kilpailu liikkeelle. Kierros 48. Ollaan 1/3 jo kilpailuun käyty. Katsotaan sitten, mitä tekee Aleksi Elomaan kädessä. Kuinka vastaa Marko Pentti? Ja sieltä lähtee Elomaan liikkeelle. Homma on jälleen kerran valmis lähtemään. Hahka lähtee heti haastamaan siellä Marko Penttistä. Ja katsotaan, mennäänkö puhtaasti. No, tällä kertaa Elomaa sai. Todella hyvän lähön, lähti raketin lailla siitä. Ehkä tää on joku jatkuva trendi täällä. Ja siinä on taaempana Lindqvist taas taistelemassa Seppälän kanssa. Ja vauhtia tuntuisi olevan, mutta ei pääse nousemaan tuosta Leppäsen ja Seppälän. Ei pääse yhden kerroksen vauhtia Lindqvistillä ollut kohdillaan, se nähti jo palopaikasta. Samalla aikaa lähtee hakemaan Jere Seppälä Apronille todella pienestä välistä, mutta onnistuu ujuttamaan itsensä tuohon väliin. Ja viekkaasti painaa siellä sitten ja Jere Seppälä itsensä ovaliketussa puolelle. Eli Marko Penttinen saa siinä yhdestä sijasta luopua ainakin toiseksi. Samalla aikaa lähtee Tommi Hahka Aleksi Elomaa rinnalle. Siinä on Seppälä Tommi Hahkan takana. Katsotaan sitten, mitä tekee Tommi Hahka, mitä tekee Aleksi Elomaa. Siinä joutuu Hahka hieman nostamaan. Elomaa on hänen vierellään. Muistetaan, mitä tässä on aikaisemmin kaudella tapahtunut. Hahkalla suvereeni johtosarjassa. Elomaa lähtee hakemaan ehdottomasti jo kaikista voittoa. Ei varmaan luovuta helpommalla. Ja näin sitten, kun tähdään tätä kilpailua eteenpäin, Seppälä kattoo siinä paikkaa, Penttinen kattoo paikkaa, Lindqvist kattoo paikkaa. Ihalainenkin kattoo paikkaa. Yhtäkkiä sitten siinä on Leppänen ja Ihalainen rintarinnan myöskin siinä takana, sijasta 6, sijasta 7. Vastauksena Tapsalle, monentena status on, hän on tällä hetkellä siellä 20, Jani Kujansuu siis. Edelleenkin paintaan kädessä rintarinnan, siinä on Tommi Hahka, siinä on Aleksi Elomaa, tässä tulee Extrellet muistot mieleen, tässä tulee Trukki muistot mieleen, SM-sarja muistot mieleen. Aleksi Elomaa, Tommi Hahka, rintarinnan juhlalähetyksessä, mikä sen parempaa. Tällä hetkellä Tommi Hahka johtaa puolella auton mitalla ja ottaa myöskin ton kärkipaikan haltuunsa. Elomaa ei taida pystyä tuolta ulkopuolelta niin hyvin itsensä puristaa, ei pysty. Siinä itse asiassa sulkee oveen, siinä Jere Seppälä ei pääse Elomaa sisälle. Ja näistä Seppälä seuraa siinä myöskin Tommi Hahkan linjaa, koittaa se puolelta, pusertaa itsensä sen verran edelle, että siinä kohtaa Elomaalta ton kakkosijan pois. Katsotaan sitten, miten Elomaa vastaa tuohon Seppälän Jeren hyökkäykseen. Seppälä todella hyvässä vauhdissa tänään. Ykkösmutkaan kun tullaan, Seppälällä on toi sisälinja, siinä sekä Tommi Hahka että Aleksi Elomaa ottaa tätä keskilinjaa nyt kun mutkasta tullaan ulos, niin siinä edelleenkin Elomaa saa sen verran paremman ulostulon, ettei siinä Seppälä pysty haastamaan. Nyt Seppälä myöskin paraa tuohon linjaan, siellä 3, Penttinen siellä 4, sitten siinä on Sebastian Lindqvist siellä 5, Simo Leppänen siellä 6, Ihalainen, Eriksson, Kotovaara, Etupaltta. Siinä on teidän kärkikymmeniikkää edelleenkin todella tiukkaa mättöä tuossa kärkiviisikossa, huhuhjaa sentään. Sanonut säkin jotain.
No mä pyysin tässä just evästä, mutta... Joo, ei mitään, se on vaan siinä... Joo, sanoit jotakin. Ja siinä myös Jani Kujansuut ottaa kiinni tällä hetkellä. Siellä 19 on siis Jani semmoinen päivitys. Sieltä ei ole siellä 20, vaan siellä 19 mukana kuitenkin edelleen kilpailussa. Ja sieltä poimii varmasti hyvin irtopisteet tuosta kilpailua maljasta. Ja sieltä tulee Tommi Haakka, sieltä tulee Aleksi Elomaa, Jere Seppälä, Marko Penttinen, Sebastian Liikitsenä perässä. Haastaa nyt etupalkka. Etupalkka noussut top 10 ja katsotaan, tämä on yllättävää. Mä ajattelin, on ollut siellä koko stinti. On ollut koko stinti. No ei niin, mutta ajattelin, että hän olisi noussut tuosta vielä. Piilaaja kävi äsken vähän härnäämässä. Joo, etupaltaalla on varmasti vaurio siinä ekasta kolarista, kuitenkin hieman voi olla, että siinä jonkin verran on siitä kärsinyt. Pihlaa käy härnäämässä kokkokattoon. Salmeen kattoo nyt. Joo, Salmeen kattoo Aprilta koko vierelle. Ja hän sanoi, että hän voisi aggressiivisesti hakea koko vierelle. Ja kattoo samasta ovea vaukset, hei, siinä olisi Pihlaajakin. Pihlaaja jätti ovea auki. Miksei siis koiteta? Ja Salmeen koittaa siinä nyt. Hänellä on todella paljon kokemusta tästä Gen 6 NASCAR-autosta. Kuninkuusluokan NASCAR-autos. Lähes 900 hevosvoimainen peto Salmeenin alla. Käyttäytyy ja kehlää kuin kissa. Ja Salmeen sieltä nyt hakee itseasiassa on aivan kärkikymmenikön taistoihin mukaan. Sillä ettei Pihlaaja nyt hakee siihen Hannu etupalta ulkopuolelle. Samaan aikaan se Heidi Salmeen on heidän perässään. Salmeen kyttää, katsoo paikkaa koko ajan. Mutta ei vielä näe sitä sopivaa hetkeä. Samaan aikaan siihen Pihlaaja koko ajan katsoo Hannu etupaltas tohi. Ei ole etupalta vauhti sitä, mitä häneltä ollaan tottu näkemään. Näistä Pihlaaja siinä koko ajan joutuu kyttäilemään. Siinä myöskin Tommi Haakka kädessä ohittaa Jani Kujansuuta. Varavaa jälleen kerran kierroksella. Elomaa katsoo sinne perässä paikkaa. Katsoo, että mitä tekisi siinä perässä. Nyt on Kujansuu oltava tarkkana ja pidettävä linja. Uudelle kuljettajalle varmasti todella pelottava kokemus. Kujansuu siinä väistelee ja katsoo, kun sieltä kokeneet ovalijätkät. Sieltä painetaan 10 vuoden kokemuksia sisäpuolelta ohi. Vältetään toiseksi kylkikosketusta, ei oo rallikrossia. Ja siinä kuitenkin hyvin poistuu edestä Kujansuu. Hattuun nostava hänelle, nää ei oo todellakaan niin helppoja tilanteita kuin miltä nää näyttää. Samaan aikaan tää taistelu kiihkeytyy edelleen Pihlaajan ja etupalta välillä. Kumpikin ulkopuolelta hakee Kujansuusta ohi. Edelleen etupalta on siellä 10, edelleen Pihlaajan sieltä 11. Nyt hakee Salmeen. Hän siinä... Siinä Antti Pihlaajassa puolelle. Salmeen hakeessa puolelle todella aggressiivista Aprilta ja koittaa jarruttaa sen verran myöhään. Jarruttaa sen verran myöhään, että klieraa Pihlaajan tuohon. Pihlaaja koittaa hakea crossoveria, mutta ei aivan löydy tarpeeksi tilaa siihen, että pääsisi siinä Henri Salmeen yllättämään. Näin sitten siinä on nyt sijoitus 11 vaihtanut omistaja. Siinä on nyt tällä hetkellä Henri Salmeen ja Antti Pihlaaja on syrjäytetty kierroksella 59 siinä sijalle edessä, 12. Edessä seuraava tilanne kehittyy Kotovaara Eriksson Ihalainen. Tuossa aikaisemmin jo katselin kuvistakin varmaan näkyy, että Eriksson Ihalainen tosi lähellä, mutta nyt siihen myös Kotovaara liittyy. Mä luulen, että kohta nähdään johonkin suuntaan ohituksia. Voitaisiin siirtyä sinne. Joo, siinä kyllä Tiainen haastaa Kokkoa samaan aikaan todella aggressiivisesti. Samaan aikaan haastaa Pihlaaja uudestaan Salmeenia. Elikkä Salmeen on nyt siinä hieman hätää kärsimässä Pihlaajan kanssa. Mutta Salmeen näyttää siitä, että onnistuu ehkä pitämään ton sijoituksen myöskin hallussaan. Ja nyt siinä on sitten Miika Ihalainen paine alla. Siinä Kim Eriksson koittaa työntäys se puolelle, mutta ei vielä ainakaan onnistu Eriksson katsomaan paikkaa niin hyvin, ettäkö siinä onnistuisi. Mutta koko ajan Eriksson haastaa. Nyt myös Ihalainen liukuu sen verran pahasti tuossa ykkösmutkassa, että Erikssonilla on selkeä aukko. Ja sen myöskin käyttää Kim Eriksson. Ei jätä tilaisuutta hyödyntämättä, vaan painaa sen se puolelle. Tämä on siis sijasta 7. Eriksson myöskin hoitaa ovaalikokemuksella, vankalla ovaalikokemuksella tuon sijoituksen itselleen. Liukuu sen verran kuitenkin mutkan ulostalossa, mutta liukuu siihen Ihalaisen eteen. Eliu kylkeä näin sitten ohitus on puhtaasti suoritettu myöskin loppuun. Nyt tosiaan Kotovaaralla sama paikka. Hakee Ihalaisesta ohi. Joo, ja hakee siinä myös Ihalainen jälleen kerran liukuu todella paljon ulos tuossa ykkösmutkassa. Siellä ei ole sitä varjoa pelastamassa, ei ole parempaa pitoa. Ja siinä autot myöskin hieman juuri on millin päässä osumista Ihalainen rohkeasti, väijäämättömästi siinä ulkopuolella. Pitää kaasun pohjassa, pitää pedaali metallissa ja näyttää sitten, että hei, ei näin helposti. Mä otan tämän sijoituksen takaisin ja ottaa sijoituksen 8 takaisin. Ja nyt osuu seinään siinä Pihlaaja. Eriksson osuu siinä hieman seinään. Joo, Eriksson osuu sinne seneen, menettää saman tien kaksia sekä Ihalaiselle että Kotovaaralle, ne sieltä mitä tuossa saa. Ja Kotovaara on todella ahnaasti siinä puolestaan sitten Miika Ihalaisen perässä. Joo, siinä on Henri Salmeissa puolella, Hannu Etupaltta ulkopuolella, hän nääpään tää rintarinna, katsotaan sitten kumpi tästä vie pidemmän korlen. Siinä on Hannu Etupaltta
tosiaan siellä 10 tällä hetkellä toiseksi Henri Salmeessa puolella. Katsotaan sitten Henri Salmeen, onnistuiko hän nostamaan itsensä kärkikymmenikköön. Se oli kova tavoite tässä, näin onnistun ottaa Henri Salmeen itsensä. Liukuu siinä eteen, mutta kaulostolla saatu etupalta, koittaa hieman siellä taistella vastaan. Koittaa kovastikin taistella vastaan, katsotaan sitten mitä tapahtuu ykkösmutkassa. Lähteekö etupalta hyökkäämään, ei lähde. Tyytyy sijoituksen toiseksi siinä myöskin Hannu etupalta takana. Näyttää myöskin sitä, että tuossa on pikkasen kuitenkin varjoa. Ykkös-kakkosmutkassa on sen verran, että siitä saattaisi jotain hyötyä olla kilpailun edetessään. Varsinkinhan noita etupalttajia on semmoinen kaveri, joka tykkää näyttää noita hyväksi. Kyllä, ja sen verran, että siellä on Penttinen ja Lindqvist ollut Seppälän kiinni. Joo, tämä ei nyt mikään suurempi yllätys ollut, eli Seppälän kova alkuvauhti alkaa pikkuhiljaa kostautua. Siinä on Marko Penttinen siinä perässä, ja siinä on myöskin Sebastian Lindqvist siinä perässä. Joo, ja Kokko menossa. Eli sieltä 3-4-5 on kova taistelu alla. Tässä tapahtuu joo, taas niin paljon, Kokko... ettei tässä meinaa pöllönä pysyä mukana. Joo, no onneksi pöllön pää kääntyy 360, niin pysyy kaikessa mukana, varsinkin omalla hyödynneskille. Pihlaja ei luovuta tuota sijoitustaan kokolle, vaan menee sisäpuolelle seuraavassa entryssä ja katsotaan, saa Kokko paremman exitin, muuten se on kuitattu takaisin. Joo, ja siinä on siinä koko ajan Pihlaja pakko hattuun nostaa, vaikka vauhtia ei ole sitä, mitä odottaa saattaa, niin Pihlaja siinä kuitenkin taistelee joka sijoituksesta tulikiven katkusti vastaan, ja siinä myöskin onnistuu ottaa hetkessä aika ainakin tuon siellä 13 takasaltoissa. Raulu Kokko painaa pienen välin ulkopuolelta, hieman taitaa osua siihen oikeaan takakulmaan, mutta ei kuitenkaan niin päästä, että kummallekaan olisi mitään käynyt. Kokko koittaa hakea ulkota, koittaa hakea sisältä, koittaa hakea siinä vähän keskeltäkin, mutta ei Pihlaja luovuta. Näistä Pihlaja pitää lujasti kiinni siitä, mikä on vielä toistaiseksi hänen, ja se on sija 13. Hyvää vääntöä nähdään näiden jätkien välillä. Ja siinä on myöskin perässä sitten katsomaan tätä paikkaa. Katsoa, että taistelu on aitoa paikalta. Petri Tiainen katsoo Jere Viikki, katsoo Tero Turteinen myöskin. Turteinen on hyvin vielä kuvissa mukana tässä näin Maasanmerkaan satsumallaan. Ja sieltä hakenut Kokko sitten sen puolelta kovilla vauhdia sen puolelle tuosta Antti Pihlaajasta. Kolmas mutkaan katsoa sitä, mitä Raunu Kokko tekee. Pystyy siinä sen verran pusertaa sen puolelle, että Pihlaaja hetkeksi joutuu luovuttamatta jälleen kerran sitten Pihlaaja paremman ulostulon turvi ottaa sijoituksen haltuun. Ja nyt Kokko hävii niin paljon vauhtia, että liekö sitten paikka luovuttaa sijoitusmerkki Tiaiselle. Tiainen sen verran onnistuu ottaa vauhtia tuossa, että onnistuu painaa ulkopuolelle. Näistä nämä kaksi kaveri vääntää myöskin rintarille. Siellä on myöskin enempänä taistelu, palataan siihen kohta puoliin. Ja sieltä näyttää kuitenkin siltä, että Kokko ainakin toisessa onnistuu puolustamaan sijoitustaan. Tiainen on siinä ulkopuolella ja näyttää siltä, että Tiainen ei onnistu sijoitusta kuitenkaan Raunu Kokolta ottaa haltuunsa. Crossoveri koittaa hakea kuitenkin tämän pääsuorelle ja onnistuu siinä sen verran hyvin, että saattaa olla hyvät vauhdit. Mutta Vikki ottaa vielä paremmat vauhdit. Jere Vikki hakee tätä paikkaa yllätyksen turvi, mutta osuu Apronen niin pahasti, että lähtee liukumaan ja näin sitten. Jere Vikki ei onnistu sijoitusta ottaa haltuunsa, vaan Turtea nyt haastaa häntä ulkopuolta. Mutta Seppäläkin ottanut Elomaan kiinni, eli siellä on Seppälä, Penttinen, Lindqvist, kaikki neljä. Ja otetaan kuviin kuitenkin tämä Turteainen Vikki taistelu sijasta 16, sijasta 17. Turteainen nimittäin painaa ohi Jere Vikistä ulkopuolelta. Eli eikö yksi ensimmäisiä kertoa, kun nähdään Poro ohittamassa joku kisama? Joo, ja Poron syke 120. Joo, sydän hakkaa, se on hyvä hakkaa, että saadaan verta myöskin ne raajoille käsille ja jaloille, koska ne tekee tällä hetkellä kovasti töitä siellä Fordin ratissa, mutta kuitenkin näyttää siltä, että ei onnistu Turteen aivan sijoitusta pitää hallussa, vaan siinä Jere Vikki onnistuu toiseksi sitä puolustamaan. Turteen kuitenkin hyvällä vauhdilla takasuoralle. Katsotaan sitten, mitä tässä käy. Turteen vastaan Vikki, sieltä 16, mutta Turteen nostaa kuitenkin sen verran, ettei näitä olevan turhan suuria haluja hänellä vielä tota sijoitusta parantamaan. Ja kyllä, sieltä karvaa alkoi kiitoksia, eli täytyy maksaa auringolle siitä, että pystyt pelaamaan iRacingia, ja näin se juurikin menee. Samaan aikaan siinä on tää taistelu Lindqvist ja Penttisen välillä, herran aika sentään. Lindqvist osuu hieman Penttisen kylkeen, mutta pitää auton hallus toiseksi. Samaan aikaan siinä hakee Jere Seppälä nyt Aleksi Elomaasta ohi. Elomaa on kuluttanut renkaansa niin pahasti loppuun, että siinä Seppälä koittaa kovasti hakea ohituspaikkaa. Katsotaan, miten tässä sitten käy. Joo, ottaan siinä hieman replaytä ruutuun, eli näette nopeasti, mitä siinä tapahtuu. Eli siinä samaan aikaan siellä Lindqvist saa niin hyvät vauhdit, että Marko Penttistä osui hieman kylkeen. Samaan aikaan siinä myöskin hakee Seppälä hyvin crossoverilla Aleksi Elomaansa puolelle. Ja katsotaan, miten tämä taistelu nyt etenee tässä Elomaalla toiseksi toisiaan kaksi hallussaan. Seppälä perässä siellä 3, Marko Penttinen siellä 4, Lindqvist siellä 5, Leppänen siellä 6. Ja tässä on kova taistelu nyt kehkeytymässä samaan aikaan, kun siellä jälleen kerran Tommi Hahka varvaa myöskin Jani Kujansuuta kierroksella. Niin saadaan, Antti I. Salmea kierroksella, todellakin meinaa nimet menee tässä kohtaa sekaisin, mutta kuitenkin Salmi edelleen hyvin kuvissa mukana, antaa hyvin tietää Tommi Hahkalle. Seuraavaksi tuossa Elomaa koittaa hakea ylälinjaa, huomaa selkeästi Elomaalla alkaa renkaat kuluun loppuun. Viime renkaan vaihdosta on jo aikaa ja nyt näyttää siltä, että voi olla
että joutuu siinä green stopit myöskin tekemään. Katsotaan, mitä Jere Seppälä tekee sitten tässä Elomaan kanssa. On selkeästi paremmassa vauhdissa. Siinä on Salmi edessä ja nyt joutuu myöskin Elomaa nostaa hieman. Salmi väistää kuitenkin nätisti. Ja siinä viime hetkellä liukuu Elomaa siihen Jere Seppälä edelleen. Näin sitten siinä onnistuu Elomaa. Toiset pitäisi sijoitusta halua. Siinä on Marko Penttinen heidän perässä. Linkvist tulee sieltä takaa. Sieltä on myöskin Leppänen takaa. Ihalainen, Kotovaara, Eriksson ja Etupaltta. Etupaltta on nyt ainoa Eriksson, Kotovaara kaksikon mielenkiintoisesti kiinni. Kyllä siellä on myöskin Petri Tänne. Mitäs siellä tapahtuu? Joo, eli siellä kova vääntö, siellä on Pihla ja siellä on Kokko, Tiainen, Vikki. Hyvää vääntöä näiden jätkien välillä. Se on Trintarinen, jälleen kerran Antti Pihla, jälleen kerran Rauno Kokko, jälleen kerran siellä 13 kyseessä. Triwide tuolla taempana. Joo, katsotaan mitä siinä tapahtuu. Eli siinä on nyt sitten Vikki, Kokko rinnakkain, siellä takana ollaan rinnakkain. Eli siellä ollaan nyt sitten niinkin paljon kuin Hannu Etupaltta painaa ulkopuolelta ohitse Heri Salmeenista. Painaa myöskin ohi siinä samalla Kim Erikssonista, eli Hannu Etupaltta on nostanut itseänsä tiukasti tuohon kärkkymmenikön sisään. Tuossakin tapahtumia riittää, niitä riittää äidille, niitä riittää tyttärelle ja niitä riittää perheen koiralle asti. Ja Fanboost 200 on saanut kyllä loistavan fanboostin tähän kilpailuun. Ehdottomasti kaikille katsojille siitä kiitos. Ja päästä nauttimaan huikeeta ovaali-actionia, ja sitä on vielä luvassa. Sitä on vielä luvassa runsaasti ja luvassa noin 60 kierroksen verran, ellei enemmänkin. Laskupäin tässä ihan pysy mukana, mutta noin 60 kierrosta tässä vielä on matkaa maaliin. Etupalta haastaa myös Kotovaaraa tällä hetkellä sitten sijasta 8. No ei tässä pysy enää kärryllä, että mitä tapahtuu. Joo, ei pysy kärryllä, mutta kärryn pyöriä heittänyt Hannu Etupalta nimittäin siinä on nyt ottanut sijaan 8 haltuunsa, hyvin nostanut itse asiassa takaisin kärkikymmenikköön. Pietiläinen Salveen kanssa taistelee sijoitukseen. Ja hyvä vääntöä, siellä on myöskin kova pakka, Tiainen, Pihlaja, Kokko, Vikki, Turtiainen, Hautaniemi. Siirrytään tähän pakkaan, siellä nimittäin tällä hetkellä onnistuu Hautaniemi. Itse asiassa siinä onnistuu Tiainen ottanut siellä 13 Salmeen haltuun. Sekä Kotovaaran että Pietiläisen joo. kanssa. Ja he saa joo, ja Salmeen lähtee vähän luuseksi. Joo. Salmeen lähtee vähän luuseksi siinä, niin katsotaan mitä Salme onnistuu tekemään tässä näin. Pietiläinen on ottanut heidät kiinni, Kotovaara on siellä 9 nyt. Etupalta painaa hieman karkuun siinä, nyt siellä 8 heidän edessä. Nyt siellä on ilmoitakaveria rinnakkain, että palataan taakse. Joo, siinä on nimittäin rinnakkain, siinä on Tiainen, Pihla ja heidän takana Kokko, Vikki ja Turtiainen myöskin tässä samassa kanssa mukana. Heidän aika, ollaan melkein kolme rinnan ykkösmutkassa. Kuka tästä selvii voittajana? Kuka tästä selviää? Tiainen osuu seinään, Tiainen osuu seinään. Kokko melkein hänen perässä onnistuu juuri välttämään pahemman kontaktin. Ja sieltä myöskin Tero Turtiainen painaa itse asiassa tähän samaan kuviin, koska hei, miksi ei painaisi? Siinä ollaan sijasta 13, 14, 15, 16, 17. Huikeet vääntöä. Turtiainen kokkoituu nosta sen välillä. Nyt painaa Turtiainen sen puolelle. Turtiainen painaa sen puolelle tähän näin ja katsotaan sitten, mitä tekee Tero Turtiainen sen sisäpuolella. Onnistuu painamaan itsensä ohi ja onnistuu ottamaan nyt tuon sijoituksen 16 myöskin itselleen haltuunsa Rauno Kokolta. Samaan aikaan siinä on tiukkaa tilannetta. Joo, siinä on itse asiassa Jere Vikki, Antti Pihla ja tällä hetkellä rintarinnan. Kattaa samaan aikaan, siinä on Salmeen ja Kotovaara taistelemassa. Kokko kuittasi sijoituksen takaisin Turtiaisen. Turtiaisen syke huitelee jo 130. No niin, toivottavasti ei kuitenkaan slagia saa samaan aikaan, kun Salme ottaa sijoituksen pois siinä. Petteri Kotovaara tää hieman osuu autot yhteen ykkösmutkassa, mutta tästäkin selvitään ehjin nahoin. Eli Salmeen ja Kotovaara Pietiläinen. Ja Pietiläinen tästä lähtee nyt kummastakin ohi. Lähtee Kotovaarasta ohi ja lähtee hakemaan Raneja myöskin Salmeenin kolmosmutkaan. Eli Pietiläinen on se, että kahden kauppaan kolmannen korvapuussa. Samaan aikaan myös Eriksson painaa Kotovaarasta ohi. Hyvä huomioero. Eli siinä Eriksson nyt ottaa tästä myöskin Pietiläinen ja Kotovaara varikolle. Ja siellä Pietiläinen Salmeen ohi. Ai sentään, siinä osuu Salmeen, siinä osuu Pietiläinen. Keltainen ei ole ulkona, koska ei Salmeen joo. koppaa kuin ihmeen kaupalla ton tilanteen. Otetaan siitä on siinä aprilina sen verran, että joo. Siinä sai hyvin kopat. Loppu äänikohta. Joo, siinä osuu Pietiläinen ja Pietiläinen osuu vähän Salmeenin takakulmaan tossa ja molemmat lähtee tonne infieldille irti, mutta ei kumpakaan taida osua mihinkään, niin kuin selvittiin siinä mielessä säikähdyksellä. Joo, ei Salmeenkaan osunut mihinkään. Hän jäi tuonne nurmikolle, toki putos kyydistä ja aikaa meni hukkaan, mutta ollaan mukana kisassa. Joo, jännästi pomppas toi myöskin toi Pietiläisen auto sinne sisä puolelta. Että ei ollut ihan normaalin näköinen osuma, liekö vähän nettikoodia tai pomppani johonkin pomppuun tai jotain muuta. Leppänen Lindqvistin rinna. Ja siellä on myöskin Ihalainen ympäri. Ihalainen on pyörähtänyt ympäri takasuoralle. Nyt alkaa sattua ja tapahtuu sitten. Niin pitkään nähtiin kliiniä vääntöä, nyt sitten tapahtuu. Otetaanko Ihalainen sitä rippaa vai jatketaanko tästä taistelua?
jatketaan taistelussa, eli mikä taistelu siellä meneillään? Siellä on Lindqvist, Leppänen ja siellä on Taajapana myös Pihla ja Tiainen. Leppänen on se puolella myöskin. Joo, ja Leppänen meni ohi, eli palataan toiseen taisteluun. Joo, Lindqvist osui seinään myöskin, siellä Leppänen meni ohi, ja katsotaan mitä siellä takana tapahtuu, eli siellä on Pihla ja siinä on Vikki. Vikki on nyt noussut kärkikymmenikköön, on siinä, ai ai sentään, siinä osuu Pihla hieman seinään. Tiainen voisi jo väistää sisäpuolelle ja katsotaan nyt mitä siinä tapahtuu. Eli Pihlaja on siinä nyt ulkopuolella, siinä sijalla 12, siellä on hänen edessään Petri Tiainen siellä 11, Jere Vikki siellä 10. Sieltä on tullut nyt jo Kotovaara varikolle tästä porukasta. Kokko lähtee hakemaan nyt Pihlaa ulkopuolelta. Kokko lähtee hakemaan todella pienen välin. Katsotaan sitten, mitä tekee siinä Rauno Kokko. Onnistuuko ulkopuolelta hakea? Kyllä, onnistuu, mutta liukuuko liian pitkäksi? Ei, onnistuu juuri ja juuri välttää tuossa heidän. Onnistuuko hakea sitten paremmalla ulostololla vauhtiin sille, että onnistuisi pääsemään sieltä myöskin Pihlaa ulospuolelta. Ulkopuolelle, joo, saa hyvät ranit, mutta joutuu nostamaan, koska siinä on Tiainen edessä. Elikkä ei aivan pääse hyödyntämään noita vauhteja. Samaan aikaan Pihlaja haastaa myöskin siinä Tiaista sijasta 11. Elikkä siellä on toistaiseksi Tiainen vielä sijassa 11 kiinni. Pihlaja taistelee edelleenkin kynsiä hampain vastaan. Siinä on Rauno Kokko heidän takana, siinä on Tervetullut Tiainen heidän takana. Tuomas Hautaniemi, Petteri Kotovaara myöskin hyvin kuvissa vielä mukana. Ja Kotovaaralla on siis uudet renkaat. Ja Kotovaara tulee sieltä raketin lailla koko pakasta ohi. Ja siinä samaan aikaan, kun Pihla ja Tiainen vääntää, niin Kotovaara, tässä näette sen uuden renkaan ero. Ja Kotovaara sanoi, että hei, väistäkääs vähän, mä tuun täältä. Ja Kotovaara painaa tällä hetkellä 2 sekuntia per kierros nopeammin kuin kukaan muu tästä pakasta. Ja näyttää siltä, että tuo oli todella kova veto Kotovaaralla, että käy uudet renkaat tässä vaiheessa. Pihlaja tuli varikolle ja ottikaa ylinopeudet. No ainakin kolas sieltä kyllä koonin pois tietää, jos ei muuta. Joo, jos toi ei ole ylinopeus, niin voin kyllä lupaa syödä hattuni. Katsotaan, kuinka pitkään hän viihtyy ruudussa. Oliko se niin, että tulee läpi rangaistus vai... Liekö ihan suora penalti vaan? Vai joutuuko istua suoraan pitissä? Koska en nyt muista, miten se kriinillä meni. Samaan aikaan etupalttaa noissa kuudenneksi. Joo, ja otti pitkä. Tässä on muuten mielenkiintoinen tilanne. Yli 20 sekuntia piti. Joo, eli sieltä otti myöskin rangaistuksen Pihlaa, kuten vähän tässä uumoiltiinkin. Leppänen on nyt siinä, siellä on inertiat peräkkäin, siellä on Simo Leppänen siellä 4, Marko Penttinen siellä 5, Hannu Etupalta ottaa heitä kiinni sieltä, kun samaan aikaan siellä on hyvä taistelu myöskin Elomaan ja Seppälän välillä, ja Seppälän painaa ulkopuolelta ohi. Joo, Elomaa on hirvittävän poikittain, mutta onnistuu koppaan, nyt on Elomaalla hirvittäviä vaikeuksia myöskin. Niin on kaikilla näillä kärkijätkillä. Elikkä se on nyt Seppälä nostanut itse siellä 2. Tommi Hahka edelleen kärjessä. Mutta ei väännä paljonkaan kovempaa kuin nämä jätkät. Jossain kohtaa pakko tulla myöskin sisään. Ei nää voi jatkaa kovin kauan, että menoa siellä. Osa on tullut varikolle. Liekko siellä sitten jo Excel, joka on siellä kovasti käymässä laskukaavoja. Hahkan pää sisällä kuumana. Laskee sitä, että milloin on sopiva tulla, koska ei varmaan oo enää mukava ajaa näitä autoja. Seppälä on ostanut itse siellä 2. Hän on tottunut ajaa vähän vikoroivalla autolla. Elomaa siellä 3, Leppänen siellä 4, Penttinen siellä 5, Etupaltta siellä 6. Etupaltta on nyt se kaveri, joka tästä hyötyy eniten. On nopein kaveri koko tästä kärkipakasta selkeästi. Kujansuu myöskin tulee sieltä varikolle sieltä jäännössijoilta. Lindqvist on siinä siellä 7. Katsotaan sitten, siellä on freesirenkaan jätkät. Eli siinä on Pihla ja Kotovaara siinä myöskin ottamassa tätä pakkaa kiinni. Pihlaa painaa sieltä Lindqvistista ohi ja painaa myöskin sitä varmaan kohta sitten tän inertia kolmikon ohi. Mielenkiintoinen tilanne. Ja voitais ottaa jo noita kierrosaikoja vähän taulua. Joo, kierrosaikoja on juuri tälläkin hetkellä taulussa. Joo, hyvä. Elikkä se tuli sieltä nopeammin kuin ehdin oikeastaan sanoa. Joo, ja siellä on... Samaan aikaan Etupaltta painaa Leppäsestä ohi. Hakka ja Etupaltta on nopeammat top 10 radalla. Joo, Etupaltta painaa Penttistä ohi, anteeksi, Leppästä ohi. Ja tää on tosiaan sieltä 5 tallikaverin välillä, eli sehän varmaan Etupaltta huomaat, että hei Marko, nyt on tilanne semmoinen, että mä oon pikkasen sua nopeampi, joten päästähän siihen edelleen ja mennään kohta varikolle porukalla. Luulisin, että taisi sen erittäin taktiikka. Samaan aikaan, kun Leppänen on todella luusena siinä ykkösmutkassa, nyt näyttää siltä, että siinä Etupaltta myöskin ottaa hänet kiinni, eli Etupaltta on onnistunut säästää todella hyvin rengasta. Alkuvauhti oli vähän hidasta. Joo, Eriksson varikolla, ja siinä koittaa myöskin Simo vähän blokkaa Kotovaaraa tai hakea sen pää linjaa, mutta siinä kuitenkin tilanne on se, että Kotovaara painaa sieltä se puolelta ohi. Samaan aikaan sieltä tulee kärki kaksikko myöskin sisään, kärki kolmikko sisään, eli sieltä tulee Hahka. Sieltä kuittaa tämän tilanteen siinä myöskin Jere Seppälä. Ei, Elomaa spinnaa. Ja Elomaa pyörähtää. Elomaa spinnaa varikolle. Elomalta poropitti. Elomalta poropitti joutui niin paljon jarruttaa siinä Seppälän vauhdista, että joutui vetää liinat kiinni ja Elomaa pyörähtää. Tämä muuttaa kyllä nyt kaiken. Sieltä tulee koko inertia nimittäin nyt sitten Elomaasta ohi. Katsotaan, meneekö varikot kunnolla. Yllättävästi Elomaa kyllä spinnaa vasta
kun hän on jo tavallaan kopannut ton, mutta voi olla, että oli sen verran painonsiirto jo edessä, että meni takarenkaat lukkoon ja siitä sitten lähti. Joo, sieltä Haahka lähtee varikolta myöskin jatkaa kilpailun kädessä, kuten Ounastella saattoi. Katsotaan sitten, Leppänen tulee sieltä, hänen perässään Penttinen, Lindqvist, Elomaa. Eli Elomaa on tippunut tuossa kolme sijaa. Missä on Seppälä? Seppälä oli todella pitkää varikolla. Joo, no Seppälä niin. Oli 30 sekuntia. Seppälä otti varmaan ylinopeuden. Se voi olla hyvinkin mahdollista. Kyllähän se vaikuttaa siitä satasta, tultiin varikolle sisään. Eli sekä Seppälä että Aleksi Elomaa vähän niin kuin munaston oman varikkostoppinsa. Nyt nämä jätkät tarvii kyllä ehdottomasti keltaisia siihen, että ottaa todella aivan pakan kiinni. Sillä de facto, ei pelkästään de jure, vaan myöskin de facto, joo, saattaa tilanne olla se, että samalla kun etupaltta otti sen johtokierroksen ja yhden kierroksen pitempään kuin muut, niin tällä hetkellä kilpailun toisena on Marko Penttinen. Itse asiassa onkin Merckson. Korjaan sen verran. Nyt ja sekoilla. Nyt katkesi myöskin Eerolta äänihyökkäyksi. Kävi. Okei, hyvä. Tuli vaan kierroksen muita myöhemmin. Noin. Elikkä siellä nyt tällä hetkellä kilpailun kädessä jatkaa viilettä mistään Tommi Haahka, kunhan tilanne tosta noin tasoituu. Ja Henri Salmeeseen taitaa toiseksi olla. Ja nyt on pakka hyvin sekaisin, koska tässä ollaan ihan eriävällä varikotaktiikoilla. Ja koitetaan selittää vähän. Koitetaan selittää ja karvajalalle tiedoksi on auton tuuletus. Elikkä pikkasen tuuletusta pitää olla se punainen letku, joka tulee sieltä auton sisään. Ja se tuulettaa myöskin vähän kypärän sisään, antaa kuljettajalle näin viileitä ilmaa sitten. Mutta tosiaan päivitin tätä tilannetta, eli se tuli muutama jätkä, tuli Kotovaara, Jyösarmin jätkä tuli tosi aikaisin sisään. Salmeen tuli aikaisin sisään. Tämä tarkoittaa sitä, että he on nyt päässyt ajamaan vähän pitempään uusilla renkailla. He on päässyt nauttimaan niistä uusista renkaista, päässyt ajamaan vähän nopeampiin kierrosaikoihin. On tällä hetkellä siis näin ollen napannut todella paljon sijoituksia itselleen. Nähdään myöskin Kimme Erikssonista, joka tällä hetkellä radalla on siellä 4. Haahka, Elomaa, loput jannut, Seppälät, näin päin pois, inertian jätkät. Samaan aikaan kun Salmi pyörii ykkös-kakkosmutkaa, ja pyörähtää takas radalle. Nyt voi olla sitten keltaista ulkona, nyt ei kukaan toivottavasti osu Salmeen. Tästä saadaan keltaiset. Ja keltainen on myöskin ulkona ja Salmi todella hyvin tajuaa pitää sen jarrupedaalin pohjassa. Sieltä tulee jätkät todella kova ohi, mutta siellä on yksi auto pahasti vaudeutunut ja hän on Jere Laatunen. Laatunen räjäytti pannunsa ulos sitten, pannunsa moottorinsa myöskin tuossa sitten varikolta ulos tullessa. Eli Laatusen kisa on sitä myöten paketoitu, mutta Salmi hyvin onnistuu tekemään sen, että pysyy paikoillaan tuossa, pistää jarrut pohjaan saman tien kuin tuossa kallistuksella, ei valu yhtään mihinkään, näistä vältytään vaurioilta. Salmi siinä pyörähtää ja ottaa vähän osumaa aikoonsa, mutta muuten vältyttiin vaurioilta. Tämä keltainen sitten tulee koppaata tilannetta vähän noin niin kuin muuta. Joo, voisi mainita vielä sen verran, että koneen rikkomisesta, että vähän radasta riippuen, niin eikös Fixed Setupissakin voi teippejä vaihtaa? Ei. Eikö voi vaihtaa teippejä Fixedissä? Jarrubalanssia voi vaihtaa ainoastaan. Okay. Sitten en sano ja mitä. Ja Steering Ratio. Ja Wheel Offsetti. Mutta noin on siis noita juttuja, eli jarrubalanssia eteen taaksepäin. Wheel Ratio on se, kuinka nopea se ohjaus on. Ja Haahka tulee taas varikolle. Joo, Haahka tulee taas varikolle sieltä kilpailukärjestä. Yllättävää, koska sieltä katsotaan, ketkä siellä jatkaa. Eriksson jatkaa, Lindqvist jatkaa, Leppänen jatkaa, Penttinen tulee varikolle. Joo. Tästä voi tulla sitten mielenkiintoista. Katsotaan, ne on varikostopit tähän kaikessa hiljaisuudessa tähän väliin. Kotovaara tulee kaikista ohi. Etupaltta ohi Elomasta, niin myös Seppälä. Nyt on Elomaa todella pitkään. Mikähän? Mitähän siellä oikein tapahtuu? Joo, Elomaa on vieläkin varikolla. Voisiko sitten olla vaurioita autossa?
No Elomalta todella pitkä stoppi, eli 40 sekuntia. Tota ei selitä edes yliajorangaistus, ellei hän sitten saanut yliajorangaistusta. Tai no, ylinopeusrangaistusta ja korjasi vielä autoa sen lisäksi. Vasta siellä 15 tulee restartti, eli tuolta on tosi paha. Tosi paha nousta, joutuu ohittamaan todella paljon autoja. Ja mitähän kävi meidän selostajalle? Saiko puhi slaagi? En saanut vielä slaagia, vaan kävin tuolla, sanotaanko näin, että piti pitää semmonen, miehen pitää tehdä mitä miehen pitää tehdä. Sanotaan näin. Kuulostaa huolestuttavaa. Joo, ei sentään. Sanotaanko näin, että tässä selostaessa tulee niin jono, että piti tehdä vähän tilaa lisäjuomiselle. Se on oikein. Se on oikein. Ja katsotaan nyt sitten, kun tämä tilanne vakiintuu, mikä tämä kädenjärjestys oikeammin on. Siinä saatiin varikkoistopit siis suoritettua. Hyvin mielenkiintoinen taktiikka kyllä siinä. Siinä tosiaan, että muutama jannu sen radalle myöskin jäi. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista. Joo, terveisiä. Joo, ei se ehkä yliajon rangaistusta saa kuitenkaan. Eli Elomaalla siis oli todella pitkä stoppi. Ehkä kuitenkin ylinopeudesta, ei yliajosta. Mutta niin, kaikki on mahdollista. Niin, ei ole sentään Tony Stewart. Oliko se Tony Stewart? Taisi olla Tony Stewart. Mutta ei mennä nyt sinne. Ja joo, Black Eyesille ihan infona, ei tule langatonta headsettiä koskaan. Ihan juurikin siitä syystä, ettei sitten tarvitse niin kuin selostaa mistään muualta kuin selostuspisteen äärestä. Samaan aikaan sieltä myöskin jätkät ottaa wave-roundi, saa yhden kierroksen sieltä takaisin. Ja näin Sebastian Lindqvist asettuu paikalle, missä hän oli kilpailun alussa. Paalu paikalle, piikki paikalle, on kierros 100. Kierroksia on 34, vielä matkaa maaliin. Ja 100 kierrosta ajettu ja asetelma paalupaikan kohdalla ei ole muuttunut. Siellä on Sebastian Lindqvist, mutta värikkäiden vaiheiden jälkeen täytyy muistaa, että hänellä on vanhat renkaat. Simo Leppänen asettuu siihen vierelle, myöskin vanhoilla renkailla. Petri Tiainen siellä 3. Hänen vierelleen tulee menemään siellä 4. Petteri Kotovaara. Ensimmäisenä uusilla renkailla Tommi Hahka siellä 5. Hänen viereltään tulee lähtemään vimmatun kovaa Marko Penttinen, Hannu Etupaltta, Jere Seppälä, Jere Vikki ja Rauno Kokko, joka täydentää tuon kärkikymmenikön. Elomaa todellakin on tippunut siellä 13 tuon varikon yliajorangaistuksen takia. Ja siinä sitten katsotaas, missä on loput jannuista. Leppänen siis, siellä on 2 Inertian jätkistä, ainut Inertia, joka ei ottanut uusia renkaita. Näin saadaan kilpailu käyntiin, katakunnan nopea haakka siellä uusia renkailla. Nousee, millä startit ottaa Lindqvist? Hyvän startin, ollaan jälleen kerran liikkeellä. Ja samalla kun kuuluu oikeita ääniä, niin siellä ollaan 3 rinnan taaempana. Penttinen, Kotovaara, Tiainen. Joo, eli siinä on nyt Hahka myöskin noussut jo 3. tässä jo. Ja katsotaan sitten Kotovaaraan siellä 4. Marko Penttinen siellä 5, Tiainen siellä 6. Katsotaan sitten, mitä tekee tässä Petteri Kotovaara. Kuinka kovasti painaa vastaan. Lähtee haastamaan Tommi Hahkaa uudestaan. Tää on mielenkiintoista. Kotovaara ei anna sijoitusta ilmaiseksi. Ja miksi pitäisikö antaa? Ei turhia kumarella, ei kuninkaita kumarella, ei hovissa hoppuroida, miten sitä nyt sanotaan. Hahka koittaa ulkopuolelta haastaa, Leppänen blokkaa hänet, Leppänen blokkaa Hahka ja antaa sieltä Kotovaaralle tilaa. No niin jätkä, nythän päästiin leisingin makuun. Petteri Kotovaara taistelee kilpailun kärkipaikasta Sebastian Linkku Lindqvistia vastaan. Katsotaan sitten, mikä on tässä näin nyt tilanne. Tommi Hahka on aivan täysin pussitettu. Siinä on poliisit valmiina ja Rosbo on pussitettu. Ei anneta ilmaiseksi Hahkalle sitä voittoa tänään. Ei missään nimessä, eikä sijoituksia. Nyt Lindqvist siirtyy siihen Tommi Hahka eteen. Nyt siirtyy Kotovaara eteen. Kotovaara osuu Sebastian Lindqvistin ja hakee saman tiensä puolelle. Tommi Hahka kattelee siinä perässä, että no niin jätkät, antakaas mullekin vähän sitä tilaa. Mutta ei anneta tilaa, vaan Petteri Kotovaara siirtyy kilpailuun. Ei ehdi enää, mutta nyt pussittaa sitten. Katsotaan, miten tekee Petteri Kotovaara siinä.
Ja miten tekee siinä Sebastian Linkistä, miten nämä jätkät hoitaa tämän homman? Nyt näyttää vihdoinkin siltä, että Tommi Haakka joutuu kuitenkin, tai pääsee kuitenkin vihdoinkin taistelemaan tuosta kärkipaikasta, pääsee haastamaan Petteri Kotovaaraa, mutta kuten jo aikaisemmin nähtiin, niin ei Kotovaara luovuta noita sijoituksia yhtään helpolla. Simo Leppänen on siinä siellä 3, Sebastian Linkistä siellä 4, Marko Penttinen siellä 5. Penttisellä myöskin täytyy muistaa, on uudet renkaat, uudet nakit talla tässä vaiheessa. Seppälä on siinä perässä siellä 6, sitten etupalta Tiainen, Salmeen, Kokko. Kokko siis täydentää ton kärkikymmenikön. Ja katsotaan, edelleenkin on siinä Haakka Kotovaaran takana. Ja Haakka pääsee nyt sisäpuolelle tuohon 3. mutkaan. Joo, ja katsotaan sitten, miten tää tilanne etenee. Eli Elomaa on nyt siinä Tiaisen kanssa taistelemassa jo sijasta 8. Katsotaan sitten, miten tää, anteeksi, sijasta 9 tällä hetkellä. Eli siellä on nyt Elomaa. Taistelee vastaan. Leppänen tekee ison virheen 4. mutkassa, mutta onnistuu pitää auto hallussa. Tää aiheuttaa sen tilanne, että Seppälä Penttinen on nyt aivan rintarina, menee nimetkin sekasi. Elikkä siellä Penttinen lähtee haastaa, Penttinen luuse, jollain ilveen tavalla koppaa. Miten ihmeessä, Marko Penttinen, sinä teit sen? Ei, siis Two Foot Magic Save Hacks, antakaa tolle jätkälle mitali. Hän pelasti juuri koko pakan siitä takaa. Siinä oli todella iso kolari, todella lähellä. Ja nyt sitten tilanne on se, että Elomaa haastaa Marko Penttistä. Edellä on Henri Salmeen, edellä on Simo Leppänen, edellä on Hannu Etupaltta. Kilpailu kiihtyy kiihtymistään, kärjessä kamppailu on kova. Haakka on johdossa, Kotovaara on toisella, Linkistä 3 ja Seppälä 4. Näyttää siltä, että vaarassa on se, että Kotovaara alkaa hieman jäämään sinä ja Tommi Haakkalle, mutta Seppälä haastaa nyt Linkistä. Linkistä peittää, Seppälä hakee ulkopuolelta. Peittääkö Linkvist sieltäkin? Ei aivan peitä, ja Seppälä nyt saa sitten sen verran hyvät vauhdit sen puolelle, mutta Linkvist peittää edelleen. Nyt alkaa Seppälä hieman selkeästi turhautumaan siinä perässä. Ei varmasti tykkää tästä Linkvistin peittelystä yhtään, eikä siinä mitään. Ei tykkää sillä kovin moni muukaan. Siinä on etupalta Leppänen peräkana ajaa. Inertian kaverit kattelee siinä, että ajetaan nyt vaan siinä Seppälä ja Linkvist kiinni, jos ne kerran taistelee. Seppälä hakee sisäpuolelta hyvillä vauhdilla ohi siitä Sebastian Linkku Linkvististä. Katsotaan sitten, Linkku joutuu luopumaan tuossa kohtaa, kun auto on jo rinnalla, ei pysty enää taistelemaan vastaan. Siinä on Salmeen saman tien ottanut Leppäsen kiinni. Joo, ja Elomaa on siellä tulossa jo Salmeenista ohi. Joo, ja Elomaa hakee tuosta Apronilta ohi siinä Henri Salmeenista, hakee saman tien myöskin hyvin lähes Simo Leppästä, pääsee sitten Apronilta myöskin Salmeen edelle. Liukuu sitten suolastaan Salmeen eteen, samaan aikaan liukuu Elomaa liikaakin. Ja Marko Penttinen painaa sisään. Joo, Marko Penttinen painaa sinne se Aleksi Elomata vastaan ja katsottaa sitten, mitä siinä tapahtuu. Penttinen edelleenkin rinnalla ei päästä Elomaa tuolle optimiallinjalle, vaan pakottaa Elomaa siihen ulkopuolelle. Ja Leppänen kääntää siinä saman tien sen verran, antaa imua tallikaverilleen Marko Penttiselle. Näin se tiimityö toimii ja siinä Penttinen melkein liukuu siinä takakulmaa Aleksi Elomata, mutta ei ihan. Ja näin sitten katsotaan, mikä täällä Salme hakee Aprilille, hakee Marko Penttisessä puolelle, samaan aikaan Elomaa hakee Leppässä puolelle. Too deep, too wide, mennään. Ykkös-kakkosmutkaan tullessa, mennäänkö kolmerinnan, Leppänen peittää. Salme osuu Penttiseen, mutta kumpikin pitää auton loistavasti hallussaan. Nyt tulee check-upia, koska Leppänen joutuu sen hieman nostaa. Siinä Aleksi Elomaan takana ja Salme hakee todella aggressiivisesti Leppässä puolelle. Tulee poikittain mutkaan, mutta tulee puhtaasti mutkaan. Hieman tullaan kylkikontaktilla, mutta se on aivan sallittua. Ja Leppänen joutuu siinä väistymään myöskin Henri Salmen tiellä, samaan aikaan Penttinen ja Leppänen aivan rintaan rinnan siinä. Eriksson on siinä myöskin heidät kaksi ottanut kiinni. Saman tien hirveässä latikaisessa tulee Aleksi Elomaa. On ajanut nyt Hannu Etupalta kiinni. Hannu Etupalta siinä hätää kärsimässä, kun Elomaa, viime kauden puolustava mestari Aleksi Elomaa, on ajanut hänet kiinni. Ja katsotaan sitten, miten tämä taistelu lähtee tästä näin etenemään. Elomaa työntää siinä Etupalta samaan aikaan Salmeen. Ja Penttinen on rintaan rinnan sieltä 7 taistelussa. Penttinen koittaa ottaa sijaan haltuun. Salmeen puolustaa ulkopuolelta sen, minkä kerkeä. Salmeen koittaa työntää Penttisen siinä Aprilille. Kuitenkaan Penttinen siitä siinä ei halua Aprilille, ja samaan aikaan siinä Eriksson on siinä aivan heidän takanaan. Lähtee myöskin Simo Leppästä ohi. Tässä on 3 jätkää menee rintarinnan, aivan huikeet. Legendaarista vääntöä juhlakisan kunniaksi, aivan huikeet meno. Elomaa, Etupaltta, Penttinen ja Salmeen. Ei ole yhtään näiden jätkien välissä, sieltä onnistuu työntämään Penttinen siinä edelle. Samaan aikaan Salmeen joutuu sen sijoitukseen myöskin luopumaan. On nyt siinä siellä 9, siinä on hän edellään. Marko Penttinen siis siellä 8. Ja Elomaa nousee edelleen, jatkaa tuota nousuaan. Siinä on seuraavaksi Sebastian Linkvist hänen tähtäimessään. Linkvist varmaan päästää Elomaa ohi suhteellisen helposti tiimikavereita, kun ovat ja jää siinä todennäköisesti siinä Elomaan taakse blokkailemaan hieman tai etenemistään. Ja kärjessä sillä välillä Haakka Kotovaara Seppälä. Järjestys on muuttumattomana. Takaisin Erikssonin rinnalla.
Ja pääseekin tuohon kolmosmutkaan, todella myöhäinen muuvi, mutta täysin puhdas. Leppänen pitää aivan aprilinnassa kiinni tuon naudan. Siinä koittaa Eriksson vaan hakea ulostulla, mutta ei aivan onnistunut. No jaa, edelleenkin mennään rintalinna, edelleenkin jatkoilta linjaa siinä. Aleksi Elomaa on ainut. Ja katsotaan Pihlaalla hirveät vauhdit, kyllä. Siihen ykkösmutkaan tulleessa, pääsuudelle tulleessa, eli edelleenkin siinä on Pihlaaja. Ja siinä on Eriksson, ja siinä on Leppänen. Ja katsotaan, mitä tekee Eriksson siinä ulkopuolelta, hakee Leppästä ulkopuolelta tajuttomat vauhdit ja painaa siinä edelleen väkisin. Painaa edelleen ja onnistuuko tosiaan, että se pitää haltuunsa. Ei aivan, koittaa painaa sen Leppäsen. Nyt on Leppänen, joutuu hieman nostaa. Huhhuh, olipa vaarallinen tilanne siinä. Samaan aikaan Antti Pihlaaja koittaa hakea siinä myöskin Leppästä ja onnistuu tässä näin myöskin. Rauno Kokko on myöskin kuvissa mukana. Järkyttävää vääntöä siinä. Rauno Kokko menee siinä Simo Leppästä ohi. Jere Vikki. Ja sitten Jere Vikki on myöskin ilmoittanut tähän mukaan. Leppänen osuu Kokkoon perään. Leppänen osuu Kokkoon perään, mutta Kokko onnistuu kuitenkin pitää tässä autossa hallussa. Ei ole jotain nyt Kökkö. Jos on kaverin nimi Rauno Kokko. Ja katsotaan sitten Elomaa. Etupaltta ja Linkvist. Ja etupaltta. Ohi. Joo, siinä Linkvist päästi siinä nähdäkseni Aleksi Elomaan ohi. Ja etupaltta menee samalla oveavaukselle. Ei halunnut päästä Aleksi Elomaalta karkuun. Ja miksi olisi halunnut siinä etupaltalla ainutlaatuinen chanssi nyt taistella ihan kärkinelikon sijoituksesta. Edelleenkin etupaltta ja Linkvist rintarinnan. Nämä kaverit tutteli keskenään ennen kisaa. Nyt nämä on verivihollisia. Ja Penttinen. Penttinen hakee sen puolelle. Penttinen katsoo chanssi. Lukee tilanteen kerrassaan mainiosti. Ja Marko Penttinen hakee tuohon kolmosmutkaan sitten Sebastian Linkvistissa puolelle. Katsotaan, kun nämä järjestelmät päättää. Raven Sim Racingin vastaan Inertia Sim Racing. Siinä on Kettu vastaan Korppi jälleen kerran. Edelleenkin siinä Elomaa heidän edellään. Hakee Apponilta linjaa. Siinä koittaa Linkvistissa ottaa niin myöhään kuin mahdollista on mutka. Penttisen edelleenkin on kuitenkin se puoli halussaan. Kumpi tulee parin mutkasta tois. Penttinen ei jätä yhtään ylimääräistä tilaa Sebastian Linkvistille, mutta tekee sen kaikissa taiteen rajoissa. Taiteen sääntöjen sallimissa rajoissa. Salmeen on siinä heidän takanaan. Salmeen kyttää paikkaa. Salmeen kyttää raneja. Aivan varmasti kyttää raneja. Kun nämä kaverit seuraan, kenen menee rintalinna, niin voisin melkein luvata, että kolme linnaa sieltä koittaa se Henri Salmeen tulla myöskin ohi. Ja nyt sitten tilanne kehkeytyy entisestään. Henkka Salmeen on siinä aivan Linkvistin takana, on aivan Penttisen takana, on aivan Etupaltan takana, on aivan Elomaan takana. Katsotaan sitten, miten tämä etenee. Kierrostosta 18 vietetään. Noin 16 kierrosta on matkaa maaliin. Sieltä yleistä hudalta hodaripaperi nyt radalle. Ja keltaiset tässä tilanteessa, ne vois olla aika törkeän huikeat, mutta Priatore, lähetä sitä pikeä juniorin radalle, vaan nyt päädyin tätä ajamalla. Ja nyt lähtee Salmeen myöskin rinnalle, kuten tuossa aikaisemmin hieman onnostelinkin. Hakee Apronilta vauhtia, hakee hieman luiston kautta vauhtia. Ja lähtee sieltä myöskin Linkku Linkvististä ohi. Kas näin, ottaa sälin ja haltuunsa. Ja lähtee seuraavaksi ajamaan takaa kuumeisesti. Inertia kaksikko, Hannu Etupalta, Marko Penttistä sekä Aleksi Elomaan arvokasta päänahkaa, joka on arvokkaampi kuin kaikki Eldoradon aarteet yhteensä. Se on painonsa arvoinen kullassa kertaa 10 potenssiin 3. Nimittäin siinä olisi aika huikea tulos Henri Salmeenille. Kun tässä nyt jätkät jatkaa vääntämistään. Katsotaan tuota viime kierrossa aika käden mukana. Jere Seppälä alkaa samaan kautta myöskin Petteri Kotovaaraa kiinni. Tommi Hahka menee, mutta Jere Seppälä on kärkikolmikon nopein kaveri. Hänellä on imut ja hänellä on hyvä vauhti. Ja Kotovaara on siinä hetken aikaa hätää kärsimässä. Kotovaara, joka on aivan huikeeta kilpailua myöskin itselleen. Etupalta ottaa myöskin Elomaata kiinni. Elomaa ei ole siinä vauhdissa, missä aikaisemmin oli. Joutuu Apronilta edelleenkin hakemaan vauhtia. Etupalta on säästänyt. Renkaitaan aivan loistavasti. Katsotaan sitten, miten tämä homma tässä näin etenee. Penttinen on siinä heidän takanaan, Salmeen, Eriksson, Linkvist. Tässä saadaan kohta aivan huikea finaali. Jere Vikki on ajanut itsensä kärkikymmenikön taistoon. Etupaltta ja siellä on myöskin toinen, kolme rinnan, Etupaltta ja Elomaa ja Penttinen. Ai, ja siinä on edelleen kolme rinnan, nyt osuu Elomaa, Penttisen, Elomaa, koppaa, pidä auton tiellä, pitää auton tiellä. Jollain ilmeellä Aleksi Elomaa onnistuu koppaan tilanteeseen samaan aikaan. Eriksson pitkässä luisussa, mutta pitää jollain tavalla auto hallussa. Linkvist on siihen takana, aivan käsittämätöntä mättöä. Aivan käsittämätöntä mättöä. Nyt loppuu ylisanatkin kesken, nyt loppuu ääni kesken, nyt on aivan jäätävää meininkiä. Kaivakaa jostain Kokki Kolmonen esille, kaivakaa jostakin Tiinan keittiön esille, kaivakaa jostakin Bumpsi Bum esille, sillä edes Marko Bjurström ei saisi tällä showta aikaa, Eero. No ei todellakaan saisi. Ja siis joo, toi äskeinen tilanne oli kyllä sellainen, että ei voi hattua nostaa, miten ei tullut keltaisia. Rattia vispattiin. Samaa ihmettelijä. Joo, siinä oli kabiini täynnä käsiä ja ei ollut
siinä oli kyllä Vatasen kädet ja Vatasen jalat. Ei ollut Vatasen jalat ja omat kädet, vaan Vatasen jalat ja Vatasen kädet siinä ehdottomasti. Myöskin rallimies Erikssonilla siinä mukana. Kun katsotaan, miten tämä tilanne lähtee kehkeytyä, siinä on Kotovainen joutunut loppuun samaan aikaan kovin ulkopuolella tuosta kakkosijasta. 11. Kyllä, eli siinä on nyt Jere Vikkisen puolella Antti Pihlaa ulkopuolella. Katsotaan sitten, miten tästä kehkeytyy. Antti Pihlaa ulkopuolella joutuu luopumaan sijoituksesta. Jere Vikki on säästänyt rengastaa hyvin. Ja on siinä itse asiassa Simo Leppäsen takana. Tässä voi olla Jere Vikille tulossa todella kova lopputulos. Hän on nimittäin ollut vähän hiljaisempana tässä näin. Jere Vikki on ajanut itselleen todella hyvää kilpailua. Lähti siis sieltä 16 liikkeelle. Harkoissa siellä 20. Ja nyt numero 64 on siinä. Siellä on 11 aivan kärkikymmenikön tuttumassa tässä kiinni. Samaan aikaan kärkipakassa alkaa taistelu edelleenkin edetä. Hannu Etupalta on onnistunut vakiinnuttamaan itselleen ton nelossian. Marko Penttinen, hän takana on siellä 5, Salmeen siellä 6, Elomaa, Eriksson, Lindqvist, Leppänen täydentää kärkikymmenikön. Vikki ottaa Leppästäkin aimoharppauksin. Ainakin tällä hetkellä. Samaan aikaan Turtiainen nousee. Turtiainen nousee siinä kyllä Antti Pihlaa rinnalle. Huomattiin toi jo ihan samaan aikaan. Katsotaan sitten, mitä Turtiainen nousee tässä samaan aikaan. Turtiainen tekemässä itselleen myöskin aivan huikeat tulosta. On ollut suhteellisen hiljaisena koko kilpailu, mutta nyt tekee hyvää tulosta. My Summer Car, Satsuma, Tero Turtiainen hakee siinä Antti Pihlaajassa puolelle tuohon pääsuorille tullessa. Kliinisti hakea Pihlaa ja renkaat on aivan loppu. Turtiaisella sen sijaan ne tuntuvat vielä toimivaa ykkösmutkaan, kun tullaan, niin siinä Pihlaaja joutuu hakemaan crossoveria. Hakee myöskin crossoveria. Valuu sen verran pitkäksi siinä kuitenkin tällä Turtiaisella, ettei siinä aivan Antti Pihlaaja pysty tuohon vastaamaan. Siellä mutta katsotaan sitten. Poron sykkeen ja 135 kohta rikki. Joo, 135 kohta rikkiä varmasti, koska Terolla kin on ihan täys mahdollisuus tässä näin jopa kärkikymmenikköä, jos tässä muutama kaveri vielä jotain möhläilee. Mutta vähin käy ennen kuin loppuu 7 kierrosta matkaa maalin. Jaa, kärjessä painaa edelleenkin Tommi Hahka. Siinä ei ole mitään uutta. Jere Seppälä toisena, Petteri Kotovainen sinne kolmantena, Hannun Palta, Marko Penttinen, Salmeen, Elomaa, Eriksson, Lindqvist ja Simo Leppänen täyttää kärkikymmenikön pahoittelut tuosta äskeisestä. Jere Vikki siellä 11, Turtiainen siellä 12. Kaksi todellista yllätystimeä, joita en itse uskon näkeväni. Samaan aikaan Juha Pietiläinen menee varikolle jostain syystä. No ei tuosta vältä sen suuremmin. Pietiläinen tekee tämän viime hetken pitstopin, tulee varikolle sisään myöskin aivan täyttä ylinopeutta. Ei mennyt Pietiläisellä tuo stoppi niin kuin piti. Mutta katsotaan nyt. Siinä jätti leikin kesken. Kyllä. Mitähän sieltä? Ilmeisesti. En tiedä, jätti vaan leikin kesken ja voi olla, että tuli äkkilähtö. Äkkilähtö siinä myöskin Juha Pietiläiselle. Ja tää voi olla juurikin tilanne, mikä hänelle tapahtuu. Katsotaan siinä samaan aikaan, mikä tää ero on Vikin ja Leppäsen välillä. No Leppänen ei nyt aivan saa tai Leppänen onnistuu pikkasen painaa Vikiltä karkuun. Elikkä nyt tilanne on se, että Vikki ei aivan onnistu saamaan siinä Leppästä kiinni, että pääsisi tuohon kärkikymmenikköön mukaan. Turtiainen on siinä hänen perässään. Turtiainen on hieman nopeampi tällä hetkellä kuin Jere Vikki. Tuossa voidaan nähdä vielä jotain taistelukilpailu edetessä, varsinkin kun renkaat alkaa siinä kulumaan. Salmeen, Elomaa, mikäs heidän välijärjestys on? Tällä hetkellä näyttää siltä, että tuossa on toi kärkikymmenikkö suhteellisen vakiintunut. Eli huikean mätön jälkeen alkaa savu pikkuhiljaa hälvetä ja sijoitukset vakiintumaan. Ja tällä hetkellä ainakin siinä sijalla 3 oleva Petteri Kotovaaran toivoisi, alkaisi nyt nämä sijoitukset vakiintumaan, mutta Kotovaara oli viime kierroksella 40 hitaampi kuin takana tuleva Hannu Etupalta. Ja ajoi numerolla 666 3666. Kyllä, aika paljon kutosia siinä. Näyttäisi siltä itse asiassa, että Etupalta kyllä saavuttaa nopeastikin Kotovaara. Joo, ja siinä samaan aikaan jostain muusta piti puhua, mutta no joo, unohdetaan se asia. Ja samaan aikaan Ryde 83 chattiin vastauksena on tulossa Eldoran soraovaalia, eli dörttiä heti, kun se vain julkaistaan. Vääntää sitä oikeat vääntää, mutta keskitytään tähän kilpailuun tähän toistaiseksi. Etupautta on aivan siinä Petteri Kotovaaran perässä nyt kiinni. On ajanut Pepen kiinni. Pepe on kärki kolmikossa tällä hetkellä. On ajanut itselleen aivan järkyttävän huikeata kisaa. Mutta nyt voi olla, että joutuu tästä kärkis kolmikon sijasta luopumaan aivan viime hetkellä. Ei anna sitä varmasti kuitenkaan ilmaiseksi pois. 3 kierrosta matkaa maaliin. Hannu Etupautta hakee ulkopuolelta, hakee sitä puolelle vihdoinkin tähän ykkösmutkaan. Katsotaan, miten onnistuu tekemään. Meneekö helposti vai meneekö vaikeasti? Joutuu sen verran nostaa tuossa ulkona. Niin joutuu kyllä Kotovaarakeen. Näin sitten menee virkamiestyylisen helposti Hannu Etupalta sille sijalle, missä Hannu Etupalta on niin monta kertaa ennenkin nähty. Eli sijalle 3. Vaikean alun jälkeen on Etupalta noussut nyt tässä jälleen kerran taistelmaan niistä kärkipään sijoituksista, joihin hän ehkä saattaisikin kuulla, joihin hän ennakkoveikkauksessa ainakin kuuluisi. Hypätään sieltä sitten Elomaan kyytiin, siellä on Elomaa yrittämässä Salmeenistoihin.
Joo, kaksi kierrosta puolestaan matkaa maalia. Elomaa vetää Salmenissa puolelle. Uudestaan tosta sijasta kuusi. Elomaa on löytänyt jonkun second windin noihin renkaisiin. Uudestaan vauhtia. Ja katsotaan sitten, mitä Elomaa tekee. On aivan rintarinnan siinä Salmenin kanssa. Ja tää menee viimeiselle kierrokselle, tää taistelu. Sen voin jo sanoa. Siinä ei ole Salmeni yhtään tilaa Elomaalle. Pientä kylkikontaktia siinä rallikrossiin. Rallikrossi antaa hieman sen Heli Salmeen. Ei varmaan päästä Elomaa tästä helpolla. Ja miksi päästäis? Valkoinen lippu ilmassa. Viimeinen kierros. Tommi Hahka tulee varmaan voittamaan. Elomaa tulee sladissa. Tulee sladissa ykkösmutkaan ja koittaa siinä päästä Salmeenista ohi. Edelleenkin rintarinnan. Katsotaan kumpi heistä nyt edellä. Siinä tulee Salmeen ulkopuolella. Ei osu seinään, vaan onnistu ottaa hyvän ulostulon. Aleksi Elomaassa puolella kaiken kokemuksensa saattelemana. Mutta näyttää siltä, että sama aikaan kun Tommi Hahka tulee sieltä voittajana maaliin, niin kuka sieltä tulee? Siinä osuu hieman jätkä toisessa. Salmeen ulkopuolella. Aleksi Elomaassa puolella. Tämä menee aivan senttipeliksi. Kumpi se nyt ottaa? Salmeen. Sen ottaa Heli Salmeen. Ja hän ottaa sen nokan erolla. Ja siis Tommi Hahka voittaa Fanboost 200 sen täällä Las Vegas Motor Speedwaylla. Oma veikkaukseni voittajaksi Ile Seppälä tuli maaliin toisena. 3 sekuntia Tommi Hahkan perässä. Hannu Eetupalta huikean taistelijakeen kolmas. Petteri Kotovaara oli 4. Marko Penttinen 5. Heli Salmeen 6. Aleksi Elomaa 7. Vain 2 sekunnin sadasosaa. 0,02 sekuntia. Henri Salmeenia perässä siis Aleksi Elomaa ja Kimi Eriksson 8, Simo Leppänen 9, Sebastian Linkku-Linkvist täydentää kärkikymmenikön. Jere Vikki 11, Te Poro, Poro Rosso, Tero Turtiainen 12, Satsumalle huikea lopputulos, Antti Pihlaja 13, Raunu Kokko 14, Petri Tiänesten 15, Tuomas Hautanimi 16, ennen Miika Ihalaista, Jani Kujansuuta, eli Kujansuukin hyvin maali, Juha Pietiläinen 19, Antti I. Salmi 20, on myöskin noista ruukia kuljettaisi toinen, joka siinä onnistuu, voit ottamaan, sama kuin Hahka tekee siinä myöskin Donitsia, kun tämä asiaan kuuluu. Keskeyttäneiden lista siis tosiaan Pietiläinen, joka keskeytti tuossa muutama kierros ennen maaliin. Salmi voidaan kai näihin lukea. Laatunen, Lojola, Nukarinen, Joutsi. Ja siinä on keskeyttänyt lista. Eli 24 jannua, joista 17 kuitenkin tuon ruutulipun pääsi näkemään. Ei huono tulos. Ei todellakaan huono tulos. Oli pahan kilpailu. Ei voi muuta sanoa. Aivan huikeat mättöä. Toi viimeinen stintti oli yksi parhaista, mitä mä ikinä kyllä. Näin. Se on harmi, että voittaja varmistui tuossa lopussa Hahka pääsi karkuun, mutta muut sieltä ei sitten ollutkaan enää niin varmoja. Joo, ja molemmat ruukeet pääsi maaliin. Salmi tosi 9 kierrosta kärkeen perässä, mutta maaliin kuitenkin. Joo, ja siis... Anteeksi, 11 kierrosta. Mutta hei, ensimmäinen kilpailu ja maaliin, niin sehän on jo ihan hyvä saavutus. Ja eikö se ollut Kujansuun Janinkin tavoite? Statushan sanoi ennen kisaa tuossa haastattelussa, että maaliin koitetaan päästä ja maaliin hän pääsi. Kyllä. Numero 7, Jani Kujansuu. Ekalla kierroksella meni aika pipariksi, mutta 7 kierrosta kärkeen perässä kuitenkin maaliin. 7 oli hänelle tänään se numero, että ei ollut 7 seconds away, vaan 7 laps away, mutta maaliin kuitenkin. Kyllä. Siinä ei muun muassa Rojola taakse, kun tuota asetelmaa koitettiin vähän siinä ennen kilpailua spekuloida. Samaan aikaan, kun meillä on myöskin kilpailu onnellinen voittaja, haastattelussa Donitsit on tehty, 134 kierrosta ajettu, 200 mailia ja kauden 5. osakilpailusta 5. perättäinen voitto. Tommi Hahka, tänäänkin suvereeni ylivoimaa, mutta kun tota vikastinti alkuun katselin, niin eipä se helpolla tullut. Elikkä tota, Wrecking Loose Racing Tommi Hahka onnittelut voitosta ja kerron nyt teho, missä sanoo tuo vikastintti vaikka alkuun. Kiitos. Joo, siinä tuli tosiaan keltaiset kesken krimpittejä ja jäin siinä viidenneksi. Siinä oli 4 autoa vanhemmilla renkailla edessä. Mä kyllä tiesin, että enköhän mä pääsen niistä ohi. Mutta Petteri tuli yllättävän kovaa siinä ja pääsi ekana siinä kärkeen, mutta sain kuitenkin ohitettua Petterikin sinne. Ajelin karkuun. Lähit tosiaan kilpailuun sieltä 2 siinä alussa liikkeellä. Olitko yllättynyt Linkvistin aikojen vauhdista? Tai olitko yllättynyt, kuka siinä oikeastaan oli pallopaikalla? Joo, oli se oma kierros sen verran hyvä, että siinä on paljon jäänyt parantamista. Linkku veti kyllä tosi kovan kierroksen siihen. No, mitäs sitten? Siinä vikalastinti oli tosi aika paljon actionia ja sitten siinä oli vähän muutakin. Sulla oli huono varikkostoppi siinä yhdessä kohtaa ja siinä pääsi varikaperiin puikahtaa edelleen, mutta pääsit kuitenkin hyvin nopeasti kärkeen takaisin. Alusta näytti siltä, että teillä oli aika kovaa mättöä, olitte aika tasatahdessa, niin mistä sitten löytyi loppustintissa se sun
Tommi Hahkamainen, traditionaalinen vauhti, millä varmistettiin sitä voittoa. Joo, ei siinä alussa ne stintit niin pitkiä kuin jotain parikymmentä kierrosta. Siinä ei vielä rengaskulma ehtinyt niin vaikuttaa. Mut pysy perässä. Lopussa sitten mentiin vähän lujempaa. No, millainen maku jäi niin yleisesti suuhun tästä Fanboost 200 Las Vegas Motor Speedwaylta? Oliko omasta mielestä niin sanotusti hyvä kisa? Joo, oma kisa oli hyvä. Pari turhaa käytössä tuli, että olisi ollut kivempi, jos oltaisiin vielä pitempi green runin saatu sinne, mutta aina ei voi onnistua. Hyvä. Ja Tommi Hahka viimeiseksi, mutta ei vähäisimpänä, ennen kuin päästään vapaan sana-osioon. Jengi varmaan haluaa tietää, että mä oon kysynyt näitä kovilta kuskeilta yleensä, miten ne se on aamiaiseksi, mutta tässä niin kuin, näyttää nyt siltä, että sulla on niin monta voittoa, että kysytään nyt ihan suoraan, että mitä se on tilalliseksi ennen kisaa. Tai mikä on sun ennen kisaa rutiini? Tuleeko otettua päikkereitä ja vedettyä jotain navan täytteeksi ennen lähtöä? Kyllä sitä jotain vielä tulee syötyä. Tänään sain veriä hukaisi. Okei, oliko tehty vastustajan verestä? Varmaankin. Hyvä. Siinä voittajan salaisuudet paljastuu, mutta hei Tommi Hahka, onnittelut sulla oikein paljon voitosta. Kauden viides perättäinen voittaja, täydellinen sarja jatkuu ja jos sä onnistut sen loppuun asti pitämään, niin tarjoin kyllä kaljan. Se on lupa jo nyt. Ja jos sulla on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä ja vapaat sanaa muuta sanottavaa, niin ole hyvä. Kilpailun voittaja, Fanboost 200, Wrecking Loose Racingin Tommi Hahka. Tiimi, tosi hyvä kisa, kaksoisvoittoa. Harmi, että pian jäi ekoihin käytäisiin, mutta kiitokset fanatikille ja tiimikavereille. Kotia terveistä. Hyvä, se lähti terveistä myöskin kotios sitten Tommi Hahkalta päin. Ja seuraavaksi meillä olisi sitten haastatteluvuorossa toisena maaliin tullut myös Wrecking Loose Racingiltä Jere Seppälä. Ja Jere, nyt sen voikaa paljastaa. Heitin tuossa ennen kilpailuennakossa tuossa aikaisemmin, että olet mun suosikki tämän kilpailun voittajaksi. Vedän vähän jäniksen hatusta sieltä ja sieltä Tommi Hahka, Aleksi Elomaa akselin ulkopuolelta. Ihan ei voittoa tullut, mutta 3 sekunnin päähän se jäi. Kuitenkin ottaa huomioon, että lähit sieltä 7 tähän kisaan, niin ole ainakin toiminnan täyteinen skaba. Kerro nyt siitä ihan omiin sanoin. Joo, tosi hyvää kisaa oli siinä. Siinä top 5:ssä, missä mäkin roikuin nyt suurimman osan kisaa, että Tommi oli vähän omassa luokassaan, mutta Aleksin kanssa oli tosi hyvää kisaa ja Linkun kanssa ja Markon kanssa ainakin. Siinä vedettiin aika tiukka. Joo, miltäs toi sitten vaikutti toi loppustintti? Siinä oli, no sulla oli vähän hiljaisempaa sen jälkeen, kun Kotovaarasta pääsit ohi, mutta teillä oli alussa ihan nätit taktiikat. Kattelin siinä, että siinä ei päästy hahkaa, ainakaan hahkaa ei päästy helpolla kenestäkään ohi. Oliko toi ihan tietoinen juttu vai oliko se vaan semmoinen, että no nyt vaan kävi näin? En osaa sanoa nyt, mitä tarkoitat. Siinä jäi Tommi Hahka vähän pussiin siinä pikastintin alussa. En mä osaa sanoa siitä mitään, kun mä olin siellä sen takana. Itsehän siinä varikolle mennessä otin ylinopeussakot ja poliisi antoi sitten sakkoa siitä. Ja sen takia sitten siinä vikassa restartissa olin aika kaukana siellä vielä sitten muiden takana. Joo, se huomattiinkin, että se vähän sakkoa tuli ja jäät siinä hieman jälkeen ja näin sitten joudut monta siellä luopumaan, mutta tämä alkaa nyt hieman muodostua sulle tavaksi, että viimeinen restartti ja oot siellä jossain perällä jonkun varikokemäryksen tai jonkun muun sattuman takia ja sitten kuitenkin onnistut itse nostaa tuohon kärkiporukkaan, niin kyllä nyt tuolla vauhdilla pitäisi tiimikaveri haastaa, eikö? Oisin mä varmaan voinutkin, mutta mä en ollut ikinä niin kuin Hahkan perässä stintillä, että mä olin sillä toisella pitkällä stintillä mä pääsin Elomaan kanssa ja ekalla stintillä pääsin Linkun kanssa. Että mä väitän, että mä olisin voinut pärjää tänään Hahkalle, mutta en päässyt ikinä kokeilemaan. Joo, no toivottavasti nähdään se vielä tämän kauden aikana, se olisi todella mielenkiintoinen taistelu. Ja vielä Seppälä, jos sulla on mitään lisättävää terveisiä, shoutoutteja, kiiteltäviä muita, niin anna tulla toiseksi Wrecking Loose Racingin 12-vuotta varmistaan Jere Seppälä. Kiitos Puhikselle luottamuksesta, pahoittelut, että ei nyt ihan tullut täyspottiin ja terveisiin Pialle sinne olohuoneeseen.
Sieltä lähti terveisiä myös kolohuoneeseen. Ja joo, ei mitään, mulla oli vain lifesavingit siinä betissä, niin syödään sitten käpyjä. Käpytkin on ihan hyviä. No, joka tapauksessa seuraavaksi meillä on sitten haastattelussa kaveri, joka tuli kolmantena maaliin. Inertia Sim Racingin, en olisi välttämättä ennen kisaattaa uskonut sanovani, mutta sanon sen nyt kuitenkin totuudenmukaisesti. Inertia Sim Racingin tämän päivän paras kuljettaja, numerolla 10, Hannu Etupalttaja. Hannu, sanotaanko nyt näin, että ei ollut tyypillinen Hannu Etupalttakisa ja silti tavallaan oli. Säästit rengasta alussa, mentiin kovaa lopussa. Lähit aika kaukaa takaa, aika meni vähän pieleen, mutta kisa oli sitten varmaan, täytti sitten kaikki omat odotukset. Kerro nyt siitä omasta kisasta ihan omin sanoen. No, aika ajossa satuin johonkin pyörremyrskyyn ja oli omasta mielestä ihan hyvä kiekka. Ei muuten mitään valitettavaa, mutta se oli 30 hitaampi kuin kärjellä. En tiedä miksi, en mokannut siinä mitään. Et ilmeisesti siellä jouduttiin sitten johonkin tornadoon tällä kertaa. Mutta kisa alkoi ihan ok, sain hyvän lähdön siinä ylälinjaan, jopa stumppasi ja antoi mulle pari sijaa, mutta sitten toi 7-7 veti edessä vissiin jotain paniikkijarrutusta, niin meinasin ajaa perään ja jarrutin siinä itse sitten vähän, niin takana tultiin tuuppaamaan ympäri. Siinä toi 3-7 oli perässä, niin antoi vähän lisävauhtia ja lähdin sieltä sitten apronille pyörimään. Tallikaveri tuli jostain syystä perässä, varmaan ihan vaan sympatiasta seurasi mua sinne apronille. Meinasi spinnata siitä sitten seinäänkin vielä, väisti sen noin 10 sentillä, mutta ei kun auto ympäri ja takaisin radalle ja nokka kohti uusia pettymyksiä. Onneksi sieltä niitä pettymyksiä ei sitten tullut ja pitkällä stintillä vauhti oli yksi parhaista, mitä on tällä kaudella ollut, että aina jos päästiin sinne jonnekin 25-30 kiekon hujakoille, niin väittäisin, että olin melkein nopein autoradalla siinä vaiheessa. Mutta kyllä se silleen oli, että vähän liikaa tuli annettua tasoitusta siinä alussa, että olisi mitään pystynyt lopussa tappelemaan. Vikalla stintillä joutui sitten ajamaan ihan kunnon peissiä ja sieltä irtosi sitten kolmossia. 8. kohan mä siihen lähdin, vaiko 9. Että siinä oli yksi reiveni kärjessä ja sitten toinen meni ohi. Molempien kanssa oli pientä, no Linkun kanssa ei ollut mitään ohjelmaa, mutta toi Aleksi ajoi mun edestä seinään, niin mä jouduin tekemään aika rajuja väistöliikkeitä ja siinä meinas mennä molemmat tiimikaverit sitten lepikköisen seurauksena. Joo, ja Hannu, mä olin se kolmas, sain Pepen päänahan ja pari kiekkaa lisää, niin olisin lyönyt Jerenkin. No niin, eli se meni sitten ihan niin kuin putkeen, se oli aika kattava kuvaus. Ihan nopea tämmöinen kyssäri. Onko aikeessa hankkia sykemittari, niin saataisiin Hannu sykekin ruutuun? Piirtäisi varmaan tasaista viivaa. Ei kun, jaa, sykemittari, ei aivokäyrä. No en minä semmoisia ruppia hommaamaan. Saapi jo sydänkohtaukseen ja se näkyy lähetyksessä. No saataisiin ainakin ensiapu nopeasti paikalle, koska olihan siinä aika huikeat mättöä siinä vikalla. Joo, kyllä siinä oli tosi hyviä paikkoja. Joo, ja Hannu Etupaltta, ei mitään onnittelut. Kolmas sijasta hyvä tulos tänään, varsinkin lähettyään sieltä 15 ja jouduttuaan pyörimyrskyyn tai trompiin, kuten ajamisen osaamattomuutta nykyään varmaan ilmeisesti kutsutaan tekosyyn. No dynaaminen sää, siinä on omat haasteensa. Jos sulla on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä tai muuta, mitä haluat lähettää, niin anna tulla. Siellä 3 maaliin tunnu Hannu Etupaltta. No, kiitokset kaikille. No, ei sieltä mitään. Sieltä tuli kiitokset kaikille myöskin sieltä sitten Hannu Etupaltan puolesta. Ja. Seuraavaksi meillä on myöskin haastattelussa, katsotaan ketä sieltä meiltä itse löytyy, siellä 6 maaliin tullut Henri Salmeen. Henkka, sulla oli mielenkiintoinen kilpailu, harjoituksissa 10, lähdit kilpailuun sieltä 6, olit välillä vähän korkeammalla, välillä vähän matalammalla ja loppujen lopuksi tulit maaliin siellä 6, 200 Aleksi Elomaata edellä. Käynyt toi oma kilpailu ihan aluksi läpi sen ensimmäisen varikkostopin jälkeen. Joo, se eka varikkostappihan jo olikin kerrottu jo asiat. Ja sen jälkeen se aika hyvin vähän yritti nousta ja sai vähän noustuukin. Sitten taas vähän kolistiin siellä ja sitten taas jäätiin. Ja sitten tuossa vielä vähän ennen sen pitkän
vihreällä, niin minun tuli ne vihreät pitstopit, niin siinä sitten vielä osuttiin Pakemin kanssa yhteen ja spinnasin siitä, eikä tullut keltaisia, niin mä jäin melkein kierroksen kärjelle siinä ja sitten katselin, että rupeaa tulemaan ne varikkostopit sen verran lähelle, että ajattelin, että kun olin vielä pari sekkaa siinä hakkaajalla, että ennen kuin jää läpillä, että no mä ajattelin, että roikutaan niin pitkään ajalla kuin pystyy, että on, jos tulee keltaiset, niin pysyy lead läpillä ja no sitten kaikki pittaskin siinä ja pääsin hakemaan sieltä lead läpi ja sitten just kun tippui, Pepe nousi sieltä eilen ja tippuun kakkoseksi, niin sitten tulikin pelastavat keltaiset, millä pääsi sitten hyvältä sieltä varikolle, mutta oli tullut sitten Pakemin kanssa kolaroinnista 17 sekkaa damakea, niin tarvii sitä korjailla vielä siellä varikolla, niin tippui sitten taas vähän kauemmas. Mutta sieltä sitten nousua ja aivan huikeat mättöä tuossa vikalastintillä. Joo, se viimeinen stintti oli, niin kun, sanotaanko näin, että se oli puhduttava jopa selostajan näkökulmasta. Tai sanotaanko näin oikeastaan väsyttävä, koska siinä ei saanut kyllä hengähtää hetkeäkään. Millaista se on kuljettajan näkökulmasta ajaa tuommoisessa aivan legendaarisen tiukassa taistelupakassa? No, ne on kokeneet kavereita, mikä kanssa on ajanut monta vuotta tässä jo, niin on ihan hienoa vetää ja kaikilla on hyvät yhteydet, niin ei tule mitään sellaisia ylimääräisiä lakikontakteja, niin voi ihan oikeasti vähän Pingis Racingia ajaa siellä. Siinä tuli vähän jokaisen kanssa kolaroitu, mutta kukaan ei lähtenyt siitä seinille. Ja mä oon varmaan ainakin 10 auton kanssa osuin tuossa kisan aikana ja silti vielä 6. maailmassa. Ihan hyvin. Ihan hyvin ja Peittu Stelomaan myöskin 200 osalla. Kerro vähän siitä loppupään taistelusta. Joo, no mä mietin sinne, että kun mä nyt olin tuuraamassa toikkaa tuossa meillä tiimissä, niin mietin, että pitäisikö sitä laskea se Elomaa eilen tuossa noin, mutta sitten mä rupesin miettimään, että onhan mulla ajanut itsekin koko kauden, että ehkä mun kannattaa yrittää noita henkilökohtaisia pisteitä kanssa. Ja ei siinä pintsas vaan kaiken tilan pois ja tiesi, että Elomaalla ei ole itselläkään hirveän hyvät renkaat, niin ei se sitten saanut sieltä ihme kyllä rania alapuolella. Yes. Ja jos on kiitoksia, kuulumisia, terveistä ja muita, niin anna tulla. Leiven Sim Racingillä Teemu Toikkaa tasakilpailussa korvannut Henri Salmeen siellä 6 maaliin. Hyvä suoritus ja onnittelut siitä. Joo, kiitos ja kiitokset nyt Leiven Sim Racingin kaksikolle tästä paikasta tiimissä. Ja kiitokset vielä autosponsseille Dick Johnson ja Pallivaha. So good for your balls. Kyllä, ja se oli myöskin hyvää bolseille tänään. Ja sitten katsotaan sieltä seuraava haasteltava. Eli ei lopu tähän, saadaan kuskea kuljettajilta, saadaan kuulla kuljettajat mielipiteet. Älkää nyt lähtekö mihinkään, koska meillä on viimeisenä vuodossa aivan huikea kuskihaastattelu myöskin, mutta otetaan ennen sitä toinen yhtä huikea, ellei jopa huikeampi kuskihaastattelu. Nimittäin meidän paalumies Sebastian Lindqvist. Ja Sebastian, Leiven Sim Racingin tosiaan Sebastian Lindqvist, kuultiin sun mietteet tuossa jo aikaisemmin, juteltiin vähän Sim Racingin historiasta ja tulevaisuudesta näin päin pois. Ja tuossa sitten ilmeisesti siitä tajunneena, että hei, mullahan on historiaa takana, mähän on kokeneen aktiivikuski, että mites tässä nyt näytetään sitten vähän sitä osaamista, ottaa sitten paalupaikka sieltä. Ei olla siis on 13 kauden alun jälkeen nähty linkkua paalupaikalla, mutta nytpä sekin nähtiin. Mistä toi kierros oikein tuli? Mä siinä ennen kuin mä lähdin kierrokselle, mä nuolasin sormenpäät oikein limasiksi ja sitten mä hieroin ne mun viiksi ja käytin kaikki fanboostit siihen yhteen kierrokseen. No niin. Ja sitten mites kilpailussa itsessään? Pääsit siellä kärjessä jo jonkin aikaa ja oliko siinä, kun huomasit, että Eloma oli siinä takana, oliko teillä kuinka paljon tiimitaktiikoita mietittynä siihen, että jos Elomaa tulee ohi, niin jätkö siinä vähän blokkailemaan, mentiinkö niin kuin ihan niin sanotusti every man for himself? No, jos nyt ruvetaan ihan totta puhumaan, niin eihän se ollut mikään yllätys, että sieltä tullaan ohi saman tien, enkä oikeastaan niin kuin pyrkinyt edes vastustelemaan sitä, kun oli tiedossa, että tästä tulee renkaiden säästökisa, niin mä ajattelin, että ne menee ohi, ketkä menee, ja koitetaan pitää se oma stintti vaan kasassa, ja se pysyi jokseenkin kasassa niin pitkään, kun ne katkesi keltaisiin ne stintit. Sitten kun rupesi tulemaan sitä pidempää stinttiä, niin ei se oma ajo ei vaan pysynyt kasassa, että toi setti ei sopinut itselle ja tuli ehkä vähän muutenkin tehtyä hölmöjä ratkaisuja, vaikka en mielestäni painanut liian kovaa, mutta en sitten kuitenkaan säästänyt taas tarpeeksi. Pitäisi himmata vissiin vieläkin enemmän. En ole kyllä omaa jo hirveän tyytyväinen, että
ilmeisesti itse kisa oli hyvä, mutta mulla on vähän nihkeä fiilis, että täytyy kiinnittää vielä enemmän huomiota siihen, että saa sen koko stintin pysymään kasassa. Ihan vikoilla keltaisilla olisi pitänyt pitata, se oli multa joku brain fart, että mä jäin ulos siinä vanhoilla renkailla ja ajattelin, että tästä niin kuin pelastuu enää ainoastaan, jos tulee vielä yhdet kellaset. Ei niitä sitten tullut ja oli sitten semmoista lyllertämistä. Se on varmaan turhauttavaa, kun näkee kuitenkin ja kuulee, että edessä on huikeat vääntöä, sitten ei pääse siellä, kun ei voi tehdä mitään, kun on vanhoilla renkailla. No, mitäs sitten siinä kuitenkin kilpailun jälkeen kymppisiä ei varmaan kuitenkaan niin kuin ihan semmoinen maailmanloppusuoritus, että voisi se huonomminkin voinut mennä niin sanotusti. No juu, ei joutunut brekkiin, vaikka Penttinen mua vähän pintsasi siinä T2:ssa silleen, että raapasin seinän ja olisiko siitä tullut 20 sekkaa optionaalia, en tiedä paljon se vaikutti vauhtiin. Kyllä se, ei tuo vaan kääntynyt mihinkään tuo setti. Mä en tuommoisesta puskutraktorista tykkää yhtään. Että kaipa nyt ottaa aivoa, mutta en mä usko, että tätä enää huomenna jaksaa miettiä. Että kohti Road Americaa se on taas ihan erinäköinen homma siellä. No sitten otetaan vielä ennen vapaat sanaa kiitoksia kuulumisia. Tällä tämä on yksi mielenkiintoinen kysymys. Mä lupasin kysyä sulta katsojakysymyksen tuossa jossain kohtaa. Edellisessä haastattelussa, juu, mä sen unohdin, joten kysytään nyt, niin Linkvist, onko sulla ensikäden tietää, että onko Trelle tulossa soraavallikisat? Ja jos on, niin kuinka innolla odotat tätä? Joo. Noniin, sieltä tuli lyhyt ytimekäs vastaus ja enemmän kuin kolmella sanalla kiitos, niin jos sulla on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä tai muita, mitä haluat lähettää, niin anna tulla. Siellä 10 maaliin tullut Reimesim Racingin Sebastian Linkvist. Kun katsoo tiimin loppusuoritusta, niin ei tästä oikein voi jakaa kiitosta kuin Henri Salmenille, joka piti tänään lipun korkeammalla. Että kiitos, kun tulit tuuraamaan ja pelastit edes vähän, että ei nyt mennyt niin penkin alle, kun toi Aleksikin veti vähän omaa showtaa taas. Kiitoksia vaan kaikille. Hieno kisa kuitenkin. Joo, kiitoksia kaikille ja seuraavaksi viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä nyt sitten korvat hereille myöskin siellä katsomassa. Tulkaa nyt pois sieltä jääkaapilta, haluatte kuulla tämän kuitenkin. Eli viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, ovaalidebyyttinsä tänään täällä Las Vegasissa tehnyt kauan odotettu ja kauan seurattu Jani, status D112, Kujan suu. Ja Jani, sieltä 20 liikkeelle, siellä 18 maalia, 7 kierrosta numeron mukaisesti kärjelle jääneenä. Ja loppujen lopuksi siinä kävi silleen, että jäät siihen ensimmäisen kierroksen kasaan mukaan, mutta opettavainen kokemus ainakin. Mitä luonnettisi eka ovaaliskavaa? Oikeasti ihan hemmetin kiva oli ajaa siinä. Toi oli ihan älyttömän mahtavaa ja tykkäsin ihan älyttömästi tästä koko hommasta. Vähän harmi tuli se startti, oli vähän harmillinen, mutta ei se mitään. Sitten meillä on tässä perussäheltämistä tuossa oli. Mutta näistä opitaan ihan älyttömästi. Ensi kisaa paljon paremmin mielillä. Haetaan vielä nopeampaa vauhtia sieltä. Huikea asenne. Ja miten sitten, ei voi muuta kuin arvostaa. Ja mitä on semmosia, niinku uutena ovaalikuskina, kysytään nyt sulta, kun meillä on kerrankin mahdollisuus haastella jotain, joka ajaa ensimmäistä trelle-ovaalikilpailuansa ja kunnon kisaa, niin mitkä on semmosia asioita, jotka jää päällimmäisenä mieleen siitä ovaalidebyytistä? Se on vähän vaikea kysymys tällä hetkellä sanoa, mutta en mä osaa oikein tuohon, pitää vaan mennä kovempaa. En mä osaa muuta sanoa tuohon. Tuo on tosi vaikea kysymys. Kyllä se meni jotenkin. Joo, päällimmäisenä mieleen, eli ensimmäistä se, mitkä tulee lähinnä mieleen. Mutta siis, millaista se on sitten, kun ensimmäisellä kierroksella jäit siihen kasaan ja oli vähän semmoinen, että no ei oikein mihinkään voi mennä autossa seinään ja tajusit, että se tulee hiljaa se fiilis. Se tulee niin kuin parin sekunnin viiveellä oikeassa fiilis, että ei hitto, että oliko tämä nyt tässä, niin mikä on se voima, mikä ajaa siinä kohtaa vaan jatkaa maaliasti? Onko se kannattajien tuki, se, että jengi huutaa, että jatka nyt Kujan suu loppuun asti, vai onko se sitten se, että niinku haluaa näyttää, vai mikä se siinä on? Vai onko se se, että haluaa näyttää itselleen, että pystyn ajattamaan maaliasti? Kyllä, juuri noin. Eli ajettiin siinä seinään, me alettiin miettiä ensimmäisen askun kanssa, kuinka paljon se meni rikki se auto, ja sitten me miettiin vähän aikaa siinä, ja
Olisi pitänyt saman tien painaa pitille miettimään sitä paremmin, ja me pelettiin se yksi kiekka turhaa siellä, me pelettiin vielä lisää aikaa. Ja oikeasti sen takia mä halusin ajaa sen, koska mä oon oikeasti tehnyt hirveästi työtä teidän kanssa, te olette ihan vitun mahtavia, ihan törkeä hyvä ollut, ja totta kai siellä on oma fanibase, mitkä on ollut messissä, ihan törkeä hauskaa, ja kiitos, jotka oli tukemassa ja kuitenkin meidänkin puolelle, mutta totta kai me mainostettiin ihan älyttömästi relleen, kattokaa, että on oikeasti parempia, mutta mä halusin vaan, että päästään maaliin, se auto saadaan tänään. Se on kuitenkin ensimmäinen tämmöinen kisa, kunnon kisa, niin haetaan oikeasti sitä maaliin pääsyä. Se ei mitään tänään haettu, mitään sijoituksia, kunhan vaan päästään maaliin. Ja se oli totta, että päästiin maaliin. Mä luulin oikeasti, kun me osuttiin se seinä, se on siinä. Mutta ei se ollut onneksi siinä. Päästiin hyvin. Ei ollut game over eikä palava veturi. No, sitten meillä on mielenkiintoista jatkoakin luvassa kaudelle kuitenkin. Eli kausi ei todellakaan pääty tähän, vaan se vasta jatkuu. Pääsit tänään nyt tuohon Road Course Racingin makuun pikkasen aikaisemmin, eli ajoit Somjokkista meidän kanssa tuossa pikkasen aikaisemmin, ja millainen kokemus se oli sitten noin niin kuin uuden kuljettajan kannalta? Vähän erilainen fiilis varmaan. Joo, se oli oikeastaan aika mielenkiintoinen. Mä en ole ikinä ajanut semmoista roadia noilla, ja mulla oli aikaa treenata siihen hirveästi. Mä vasta huomasin, että se on alkanut vähän aikaisemminkin jo. Kerkisin justi vähän aikaa treenailla, niin siellä on niitä hyviä teidän omia sääntöjä. Tykkäsin kyllä siitä omalla tavallaan, mutta ei, se ei ole mun juttu vielä. Oval Master Race. Oval Master Race, se onkin hyvä juttu, koska seuraava ovalikauden kisahan ajetaan siis Road Amerikassa, jossa kääntyy myös mutkia oikealle. Ja millaisin mielin sinne lähdetään? Mennään mutkittelemaan sinne. Lähdetään auto samaan maaliin. Mä kuulin jo tosta. Kyllä. Kyllä, loistavaa. Ja ei tässä mitään. Hei, Jani, ennen kuin pääsen henkilökohtaisiin kiitoksiin, annetaan sulle vielä vapaan sanan puheenvuoro, eli sano mitä haluat. Kiitoksia kuulumisia, terveisiä, sen sellaista, jos haluat lähetellä, niin antaa lähettää. Siellä on 18 maaliin tullut, ja ensimmäinen ovalkisa ikinä sekä Jani Kujansuulle että Kurjala Racing-tiimille, ja anna tulla. Kyllä. Eli ensimmäisenä kaikki heittää Tatleen nyt sinne chattiin ihan helvetin paljon. Ja Askolle oikein iso kiitos Potterina. Toimittiin helvetin hyvänä tiiminä. Ihan älyttömän hyvin toimii. Toivottavasti Askolle palautu se käsi. Pääsee seuraavaan kisaan mukaan. Ja todella iso kiitos Trellen porukolle. Ollut ihan mahtavan viikkoa ja teidän kanssa. Oppii teitä tuntemaan. Te olette ihan vitun mahtavaa porukkaa. Tää on jotain ihan uutta. Mun unelma oli joskus päästä ajamaan tänne Trelle-sarjaan. Nyt me ollaan siellä ja nyt mennään eteenpäin. Lähdetään hakemaan parempaa autotuntumaa, pystytään ajaa kisoja. Ensi kaudella mennään vielä kovempaa. Haetaan nyt tämä homma kuntoon. Ja ihan hemmetin iso kiitos teille juontoon. Te olette ihan 5-5 kanssa. Ei mulla oikeastaan muuta. Joo, kiitoksia Jani ja kiitokset kuuluu myöskin sille itselleen silleen, että meillä on myöskin joitain henkilöitä, joille juontaa näitä kilpailuita. On muutakin kuin seinät, kenelle selostaa. Se on aina kiva. Mutta Eero. Me ollaan oltu 4 tuntia 40 minuuttia nyt suorassa lähetyksessä. Ja tää siis oli 500 Twitch-seuraajan juhlalähetys. Ja nähtiin mielenkiintoista mähtöä, nähtiin Somjokkista, näitte Trelle-historiikkiä ja näitte sitten yhden mahtavimmista ovaalikilpailuista, mitä on ikinä nähnyt. Huikea kliimaksi viimeisellä stintillä ja huikeat vääntöä. Oliko tämä nyt semmoinen, minkä eteen kannatti tähän duuniin? Ehdottomasti. Tämä oli kilvanajaa parhaimmillaan. Tätä lisää. Tässä oli joku kisa jo, jossa oli vähän silleen, että ei hemmetti. Miten tätä voi katsoa, kun ei tässä ohjatessakaan pysy hereillä? Joka oli kyllä ehkä olin hieman yksin ajatuksen kanssa, kun kuulin kehujakin siitä, mutta tämä oli mahtavaa. Vaikka sitä aina jaksaa sanoa, että eihän tässä pysy edes mukana, niin ei se mitään, se on hienoa, kun siellä tapahtuu paljon. Se on se suola. Tekee vaan mieli päästä taas itse ajamaan. Joo, samoin, mutta tietää kuitenkin, että ehkä me ollaan hyödyllisempiä täällä selostuskopissa kuitenkin. Ehkä me joskus vielä, ehkä kesäkuppi, ehkä joku Suomi-Jokkiksen tyylinen festari, ehkä jotain. Mutta ei mulla muuta. Tämä oli Trelletin 500 Twitch-seuraajan juhlalähetys, ja kiitoksia kaikille, jotka meidät seurasi tämän lähetyksen aikana. Kiitos kaikille, jotka tätä katto. Jos joku katto tämän oikeasti alusta loppuun, niin iso hatun nosto. Tulkaa Espooseen, mä tarjon bissen. Ja
ei tässä muuta voi kuin mahtavaa katsoa. Ja onko se meillä seuraavaksi 1000? Onko se sitten se 12 tunnin striimi, jos saadaan se 1000 täyteen? Lähdetään 10 tunnista ensin. Hei, katsotaan. Sitten sit kehitetään jotain ensin. Ekstra hienoa. Trellet Ahvenista. Kyllä. Trellet Ahvenista. Trellet Las Vegasissa. Trellet Las Vegasissa, kyllä. Trellet Vegasissa, kyllä siellä kasinolla niin, ja sitten trellebudjetti tuli ja trellebudjetti meni. No se on ihan hyvä toisaalta, koska semmoista kuin trellebudjetti ei taida tällä hetkellä toistaiseksi olla, mutta... Mutta joka tapauksessa, no niin, mä oon 100 kaljaa velkaa. Ei muuta kuin voitais tää striimi päättää johonkin, koska tää on nyt 500 seuraava spessustriimi, niin voitais päättää tää johonkin. Vieras Pessumpa, eli meillä on yksi video, mikä meillä on näyttämättä vielä, joka tohon on laitettu. Ja olisiko se sitten, jos Eero sulla on se vaan löytyy. Valmiina. Ensimmäinen striimi ikinä. Ihan ensimmäinen striimi ikinä. 7 minuuttia kyllä. Pelkkää kultaa. Lopetetaan siihen. Elikkä näihin joo, saliin. Ympyrä sulkeutuu. Joo, ympyrä sulkeutuu. Kiitos kaikille katsomisesta. Näkemiin ja kuulemiin. No niin, oikein hyvää tiistai-iltaa, rakkaat katsojat. Seuraat Trellet Netin kauden avausosakilpailun aika-ajoa, jota on jäljellä noin 2 minuuttia. Selostushommat hoidetaan tällä kertaa minä, Joni Hakkarainen ja Jani Jermeli Sinkkonen. Jani, mikä sun fiilis tälleen kauden avauksen alla? No fiilikset on ihan hyvät ja puntti tutisee tällä selostamassakin, mutta ihan hyvä, että no itse tuolla ohjaamossa tällä kertaa niin kuin aikaisempana kautena tein. Niin. Jos katsotaan hieman tuota tämänhetkistä tulosluettelua, nähdään, että Simo Castell on kärjessä ajalla 1.07.808 ja siinä toisena sitten Kalle Parviainen 1.5 perässä. Aina tuohon sijaan 6 asti ollaan alle sekunnin sisällä, mutta siitä se lähtee sitten ero repeämään. Tuleepa ainakin sitten peräpäässä näkymään ohituksia, sillä siellä on monta jarmuvaa samaa hitaampaa kuskia. Pitäisi saada häpeninkiä heti alkuun. Joo, ja vielä varsinkin kun vasemmalla on tuo Ferrari T3, mikä ottaa kuitenkin aika suuret huippunopeudet tuossa pääsuoralla, ja siellä on Shadowia ja Wolffia vastassa, että voi olla, että siellä nähdään lentämällä meneviä ohituksia. Jees. Nyt alkaa pikkuhiljaa sitten autot valua lähtöruudukkoon ja oikea lähtö. Hiljalleen päästään ottamaan käyntiin. Vielä viimeiseen ruutuun itsensä liruttaa Jesper Räisänen, joka on siis ensimmäistä kertaa mukana näissä karkeloissa. Saa nähdä, tuleeko virheitä. Ja toinen valo, kolmas valo, neljäs. Ja sitten pikkuhiljaa valot samoin, vihreä valo syttyy. Kalle saa hyvän lähden, mutta niin saa Simppakin. Itse asiassa Simo ottaa hyvän lähden, paljon paremman lähden kuin Parviainen jää toiseksi. Ei mitään suuria tilastomuutoksia siinä. Toivotaan, että ei hirveästi kolareitakaan. Simo yhä edelleen kärjessä. Ai, yksi Ferrari ajatu kaiteeseen T1. Kukahan siellä mahtaa nyt olla sitten? Se on Tane Mikkonen. Tane Mikkosella on mennyt T1 sitten piloille. Voi harmi, ja takasiipi näytti lähtevän autosta, ja lähtikö vielä muutakin. Jarmo Vasama on päässyt letkan perille. Nyt lähtee sitten Jaakko Mikkonen hakemaan ohituspaikkaa Kalle Parviasta ja menee jälleen. Menee ohitse ihan helposti tästä pääsuoralla. Ei Kallella ole mitään mahdollisuuksia pitää Jaakkoa tuossa alamäessä takanaan. Kyllä nyt näyttää, että tosiaan toi Castelli menee aivan omia menoja ja oikeastaan jätkän voittoa enää voi uhata se, että mies
nukahtaa rattiin tai auto hajoaa. Juu, 7 kierrosta ajettu ja eroa toisena tulevaan Jaakko Mikkoseen on 7,5 sekuntia, eli sekunti per kierros hän jättää takana tulevaa joukkoa. Hyvin helpoltahan tuo näyttää sinulle. Joo, ja kun katsoin kierrosaikoja, niin kastelin paras on alle 1.10, kun sitten muuta ei ole yli 1.10 aikoja. Että aika suuret näyttää olevan erottu ykkösen ja kakkosen kyllä. Sitten käydään erittäin kovaa kamppailua yhä Jaakon ja Kalle Parviaisen kanssa. Ja toinen taistelupari tuolla taaempana on sijoilla 7 ja 8. Veijo Lahtinen, Antti Latomäki. Nyt näyttää siltä, että Kalle yrittää ohitusta tällä hitaalla osuudella. Ei riitä, näyttää ihan siltä, saa nähdä pääsuoraan. Näyttää ihan siltä, että Kallella olisi mutkissa enemmän kyytiä, mutta sitten Mikkonen jättää aina tällä pääsuoralla sen verran rakoa, että Kalle ei pääse oikein yrittämään. Voisiko siinä olla sitten, että Kallella olisi vähän isommat siivet? Se voi olla, katsotaan kun tullaan jarrutukseen. Ei millään vaan riitä yksinkertaisesti. Mikkonen pystyy jättämään niin myöhäiseksi tuon jarrutuksen, että Kalle ei siihen pääse kurkkimaan. Mutta jälleen kun tullaan hitaisiin mutkiin, niin Kalle on heti puskurissa kiinni. En tiedä sitten, kun Kasanen on tuossa ihan perässä, että tai mies ei kuitenkaan tule tuon lähemmäs, mitä nyt on, niin että riittääkö miehellä vauhti mennä ohitte vai kyttääkö siinä Kalle ja Mikkosen kilkkausta tai virhettä, että saisi sitä helposti. Uskoisin, että kyttäilee virhettä, koska Kalle on todella aggressiivinen tällä hetkellä ja haluaa ehdottomasti Mikkosesta ohitse tällä hitaalla osuudella, mutta kun se ei kovin helppoa näytä olevan. Ehdottomasti kilpailun paras taistelu käydään tässä sijalla 2-4, eli Jaakko Mikkonen, Kalle Parvinen, Antti Kasanen. Ja nyt näyttää siltä, että Janne Isotalo keskeyttää sijalta 9. Oi, ajautuu kovaa seinään siellä. Olikohan siinä jotain kontaktia? Siinä se tilanne on menetetty jo. Koskella siinä lähellä. Hei! Antti Latomäki menee ohitse Veijo Lahtisesta siellä 7. Aivan tyylipuhdas oppikirjaohitus pääsuoralla. Mutka Simola jälleen ja sitten voi tuulettaa voittajana kauden avauksessa. Näin. Simo ottaa voiton ja sitten toiseksi taitaa tulla Jaakko Mikkonen. Siinä ei ole ketään uhkailemassa. Kyllä, Mikkonen toisena. Ja kohta pojat juhlivat ja muuta, niin samaa hengenvetoa on sanonut vielä, että kilpailuraportit sitten löytyy tulevasta Trelle-sanoman numerosta, joka ilmestyy about-tierallaan kuukauden päästä.